Hyvää iltaa kaikille Videospace-kanavan katsojille ja tervetuloa tähän perjantai 13. päivä spesiaaliin, eli yhteiskatseluun sitten, tai sitten vähän pelästyä niin saakelisti kyllä alkuun. Siellä varmaan puolet lähti heti menee kun pelkäs niin paljon tossa, kun tein tämmöisen tempauksen vai mitä. Joo, tässä ollaan nyt tällä ihan rennosti taas täällä niin kuin tässä Longen puolella kyllä. Ja tämä idea lähti siitä tehdä tämmöinen yhteiskatselu, koska satuin nyt huomaamaan, että perjantai 13. päivä oli tällä sattumalta nyt tänä viikonloppuna, kun on sitten Cinemadrome Better Tomorrow-näytös on huomenna, niin huomenna joka tapauksessa ei olisi ollut live, niin mä ajattelin, että okei, tässä voisi olla ihan hyvä sauma, ja satuin huomaan, että mähän on tehnyt vaikka kuinka monta perjantai 13. päivä aiheesta videoita, ollaan käyty kaikki leffat läpi ja pelit läpi ja näin, mutta yhteiskatselua ei vielä olekaan Ja se haluu sun ass. Joo, ketäs meitä on täällä paikalla sitten kyllä? Siellä Videospace Kisastudiossa ja kysytään nyt vielä siitä, että ketkä kaikki äänesti tätä Friday the 13th Part 4. Ai saakeli, Niko vähän meni jo asioiden edellä, mutta I like your style, my man. Täältä kuule, Niko löytyy herkkuja. Ensinnäkin täällä on vanha, tää Glenn Scanlani on tässä. Tää pitäisi saada juotua pois nyt sitten. Ja sitten on Fisherman Shottia siinä. Mutta uutuutena on äiteen tuliaisia tuolta New Yorkista. On tämmönen kuin Literal Leka Bullet Bourbonia sitten, että oikein Kentucky Bourbonia. En oo pitkään aikaa kyllä Bourbonia vetässy, mutta kyllä sitä katsotaan nyt, joutuuko tänään ottaa Bourbonia. Onko siellä Bourbonien ystäviä sitten? Sädex on äänestänyt 4. Joo. Otetaan nyt sitten, juodaan tätä edellistä loppuun nyt sitten. Kiitos tosi paljon Niko ja mukana arvonnassa. Ja tämähän on muuten semmoinen lähetys, että on mahdollisuutta sitten äänestää parasta Friday the 13th elokuvaa sitten, jos haluaa kirjoitetaan tähän äänestä. Paras perjantai leffa. Katsotaan miltä se näyttää nyt tossa. Oho. Mikäs tää? Mistä toi? I'm mad as hell and I'm not gonna take it anymore. Mistähän tää tuli tää viesti tän? Onks tää joku? Tuliko siellä just joku superchatti, missä noin sanotaan? Ei kai tullut, mutta joo. Äänestä paras perjantai-leffa sitten on mahdollista. Haluaako Niko äänestää jotain? Mä tiedän, että Niko varmaan olisi äänestänyt osaa 6 sitten. Joo, mutta se on myös mahdollista tässä live-lähetyksen puitteissa sitten. Ja huomatkaa, mulla on uudet kuvausvalot tuolla. Mä en nyt viitti näyttää niitä. Mä teen erikseen vielä semmoisen video, missä mä näytän nämä uudet valot sitten. Niin tällä saa hyvää ja tasaista valoa sitten kyllä. Valoa kansalle, joka pimeydessä striimaa, niin semmoset on. Mutta kiitos nyt vielä Niko. Ja nyt mä selitän sitten, mikä on illan meininki sitten. Ja hei, ihmemies, joo, hyvä, kiitos. Oli just tulossa tähän, että tänä vuonna on siis 3 perjantai 13. päivää, että tää on ensimmäinen ja kuukauden päästä heti ensi kuussa on toinen ja oliko se lokakuussa sitten vai marraskuussa on sitten 3. Ja mä ihan ajattelin, että jos tää on sillain niin kuin menestyksekäs jakso, että siellä on paljon katsojia, tulee superchattia, ja on hauska meininki, ja Visaankin osallistutaan hyvin, niin hei, me voidaan tehdä uudestaankin, ja taas uudella äänestyksellä. Että mä itse asiassa vähän yllätyin, että tää sai näinkin paljon ääniä, tää 4. osa sitten siellä kyllä, vaikka JK ainakin sanoo, että 4 on parhaimpia Jasoneita, ja 3 on paras sanoo Tapokissa, ja Ville Komonen sanoo, että Fregadenten 13 part 4 on se paras, eli se tulee nyt just tässä, ja sitten Freakazoid äänesti 4, The Final Chapter, ja siellä Tutipuntti äänesti 4, kai se paras on, vaikka 6 on viihdyttävä kans.
Joo, no nyt siellä sitten tulee Friday the 13th Part 4, The Final Friday. Eli kaikki on äänestänyt tätä nelosta nyt sitten. Mä vähän korjaan tätä listaa nyt sitten, ettei se... Pidetään samaa elokuvaa kuitenkin tarkoitettiin, niin mä lisään 4 euroa tälle Fredagen del 13 del 4. Noin. Eikö se oli 5 ja 2? Miten se nyt meni, voi vittu? Okei, 3 vielä. Nyt sitten se menee... Noin, nyt se menee oikein. Eiks niin? Eikö se nyt mennyt oikein? Kai se meni oikein. Mä oon niin tyhmä, että mä en totakaan osannut sitä. Ääni 4 näin syntymäpäivän kunnes. Tevein, hyvää syntymäpäivää. Paljon onnea vaan. Paljon onnea vaan. Paljon onnea Tevein. Paljon onnea vaan. Hyvä. Paljonko Tevein täyttää, jos saa kysyä? Meitsipoitsi on 46 ja se on oikea ikä katsolla tämmöisiä lapsille suunnattuja Friday the 13th elokuvia kyllä. Yhden miehen elokuvateatteri sanoi, että aikoinaan möit mulle Part 5 Hollanti kassuun. Isot kiitos Villelle ja hyvää perjantai 13. päivä. Hyvä. Minä vietän syntymäpäivää. Ei mulla ole syntymäpäivää nyt. Meikäläisen syntymäpäivä on tuo joulukuussa sitten. Okei. Sitten mulla tuossa väkijuomien lisäksi mulla on tässä kokista ja selitetään nyt sitten illan kulku. Eli katsojat ovat äänestäneet Friday the 13th Part 4 leffan sitten yhteiskatseltavaksi. Valitettavasti se ei tule televisiosta tai mistään muualtakaan. Sinulla pitää olla omasta takaa tämä kyseinen elokuva, jos haluat sitten seurata tätä niin kuin yhteiskatsellessa. Mulla on tuolla toi Friday the 13th boksi sisällä, eli tämä Shout Factorin Blu-ray, joka mun tietääkseni on vielä tälläkin hetkellä vielä se paras julkaisu tästä kyseisestä elokuvasta. Että ei ole vielä 4K:ta siitä tullut, niin katsotaan se tästä, tai minä katson sen tästä. Heittäkää kommenttia, että miltä te katsotte sitten, ne jotka aikoo katsomaan. Ja sitten kun elokuva alkaa, mä sanon, että start. Ja sen lisäksi mulla on tässä sitten seuraamista helpottava tämmönen Logitech-ruutu. Siellä näkyy nyt menu. Ja se on 5 freimiä sekunnissa säädetty pyörii. Mä en aio sitä koko ajan pitää päällä, koska mä oon ihan varma, että YouTuben copyright-mulkkusysteemi, se kyllä haistelee sieltä, jos se koko ajan toistaa filmiä. Vaikka se pyörisikin tosi pienellä framerateillä ja tällainen, mutta aina silloin tällöin mä voin vilauttaa sitä, että pysytään niin oikeassa synkassa sitten kyllä. Hei Riisola sanoo, että mä katson YouTubesta. Ai se on YouTubessa katseltavissa vai? Okei. Joo. Pakko laittaa vuokraukseen Viaplaylta, sanoo Velli-Pekka Rautiainen. Jason Kills sanoo Janne S. Joo, hyvää perjantai 13. päivää. Samaiselta levyltä katson Tuti Puntti. Ja hei, ajattelen nyt sitten, että arpajaispalkintona on sitten, mä voin luovuttaa nämä mun hyllystä nämä vanhat Jason-elokuvat, nämä mikä mulla oli Blu-raylla, eli siinä on ensimmäinen Friday the 13th ja sitten on nämä 2 Nordic Blu-rayta ja tää on siis suomikantinen tää ensimmäinen osa, että nämä mä voin pistää, tai vaihtoehtoisesti sit on vielä 1 Skifi-trilogia on tässä valittavana. Ja sitten on tämmönen herkkuboksi, mistä voi valita muutaman, missä on muun muassa Karate Warrior 2 sitten Blu-rayna sieltä. Ja Tommy Lee Cooper on ollut 5 kuukautta jäsenenä. Hei, sait muuten nyt tuolla jäsenviestillä sitten nimesi arpajaislistaa. Ja tietysti Ghost Dogi saa myös arpajaislistaan. Part 6 Jason Lives ja Suomelle voitolle Ruotsista. Mitä tarkoitatte Suomelle voitto Ruotsista? Ai niin, että Suomessa on parempia julkaisuja vai Jasoneista vai mitä? Morjesta pöytään juuri 12 elokuvan kerran kotiota Kirpalta tovi sitten hintaan 15 euroa. Twin Peaks maksoi muutaman euro. Hei, hyvä säkä kyllä.
Oon ihan varma, että kompastui johonkin sähköjohtoon ja munaan play-napin painoksen, koska nythän on perjantai 13. No ei se nyt ihan varmaan sekunnille ole. Muistakaa, että tässä on pieni delay sitten mullakin tässä, kun mä painan play, niin te näette mun kuvan, en mä tiedä, riippuen vähän, mutta suurin piirtein 5-10 sekuntia myöhemmin sitten. Veli-Pekka Rautiainen sanoo, että nyt menee Final Chapter Nations. Okei, hei, kysytään vielä näin. Kuka ei ole ennen nähnyt tätä? Onko siellä joku olympialätkäpeli tällä hetkellä sitten? Voi vittu, aina ne vitun pelit on samaan aikaan, kun mulla on vitu live. Aina joku vitu Suomi-Ruotsi-peli, saatanan paskapeli taas siellä niinku pyöri. Koska se on alkanut? 135 ihmistä. Ne vie mun katsojat saakeli, vaikka vois kuvitella, että se olisi toisinpäin kyllä, mutta ei se kyllä varmaankaan nyt ole toisinpäin kyllä, valitettavasti. Ai se peli oli päivällä. No hyvä, se on ollut päivällä. No hyvä sitten, joo. Paras tappo, kun Jason iskee telttamuijan kahtia, Jason goes to hellissä. Se on kyllä kova. Ai Suomi voitti tänään. Vittu, jes, me voitettiin, jes. No niin, ei mitään, me voitettiin. Vittu torille, jee, vittu Ruotsi, vittu, haistakaa vittu, vitun paska Ruotsi, haista vittu. Mun mielestä Jasoneista, varmaankaan Jasoneista mikään ei ole mikään floppi ollut, mutta saattaa olla kyllä niinku pettymys. Mutta siis mun ymmärtääkseni mikään Jason ei ole kyllä hävinnyt rahaa. Pitää jättää live välin, koska tulee sekakurlingin Ruotsi-Mongolia liven. Oi tää oli varmaan joku vitsi. Siis mä en yhtään ihmettelisi, vaikka tämmönen olympialaji olisikin saakeli. Peliä lykätään ja koko jäähalli katsoo screenitä liven ensin. Ja niitten on parasta kyllä painaa sitten jäähallissa myös tykkään nappi. Joo. Mä kävin kans tänään tuolla levykauppa X:ssä ja kävin hakemassa kuule Sisu 2 4K Ultra HD. Joo, se on nyt tänään, tai virallisesti maanantaina se julkaistaan. Mä voin vaikka vilauttaa sitä tuossa vähän myöhemmin. Se ei ole tässä mun näppien ulottuvilla nyt. Joo. Eli sitten kun filmi pyörii, niin tässä on sitten myös juomapeli sitten. En toki ketään kehota juomaan alkoholijuomaa, sitä voi pelata ihan millä tahansa juomalla, limpparilla, mehulla tai vaikkapa ihan vedelläkin sitten. Tai ehkä jopa, jos tosi raaka tyyppi, niin voi ottaa sitten iltakahviakin, joo. Ja peliä pelataan sillä lailla, että aina kun joku kiroilee tai joku riisuutuu tai joku pääsee hengestään, niin silloin otetaan huikat. Ja tietysti silloin ainakin minä otan huikat, kun tulee supersäkki-viesti sitten, superchatti-viesti, joo. Minäkin aloitin jo juomisen kyllä Tabukissa, joo. Ja sen jälkeen, jos kaikki menee hyvin, niin sitten pelataan erittäin ekstra vaikea Jason Visa. 10 Jason kysymystä ja palkintona on taas jotain paskaa. Mun ymmärtääkseni Sisu 2 on ensimmäinen Suomessa julkaistu 4K Ultra HD-elokuva suomalaisesta elokuvasta ja aivan taatusti ensimmäinen suomikantinen 4K-sliparilla varustettu, siis mistä tahansa elokuvista. Joo, mulla on tässä kännykkä myös, mulla on muutamia muistiinpanuja tässä. Sitten että muistan sanoa tiettyjä asioita. Tätä varten mä aikaisemmin päivällä kuuntelin ton kommenttiraidan uudestaan ja sit kuuntelin mun videonkin sit, mitä mä tein silloin 5 vuotta sitten, kun se oli. Niin kuuntelin sen ja kyllä tässä on paljon tulee faktaa tästä elokuvasta, että tää ei pelkästään mitään ördäämistä tai muutakaan sikailua. Tämä on erittäin sivistävä lähetys taatusti kyllä tulee olemaan kyllä. Slipariversio joo, tästä on levykauppa X:n spesiaali. Tuleeko Crispin Clover tanssi jossain vaiheessa? No
Tää on vähän huono paikka mulle ehkä tanssia, mutta never say never. Mä nyt otan tässä rennosti tässä penkillä, mutta katsotaan, jos tulee The Crispin Glover-tanssi. Elokuvan pituus on ainakin tällä Blu-ray-levyllä 91 minuuttia. Mä veikkaan, Veli-Pekka Rautiainen, niin Viaplaylla mä luulen, että se saattaa olla PAL-pituus. Se on varmaan standardiresoluutio ja PAL-pituus. Te tiedätte sen, että PAL, sehän pyörii 25 freimiä sekunnissa, kun taas Blu-ray ja varmaankin YouTube-versio pyörii 24 freimiä sekunnissa, mikä on siis se oikea filmin pyörimisvauhti. Ja koska se PAL pyörii sen freimin sekunnissa enemmän, niin periaatteessa tämän pituisessa elokuvassa se pikkusen lyhenee se elokuvan kesto. Tämä on ennenkin ollut samanlainen ongelma, kun näitä yhteiskatseluja on tällainen katsottu, että jollain on ollut DVD ja sitten ihmettelee, että se menee epäsynkkaan. Mutta varmaan kannattaa se YouTube-versio katsoa sitten. Joo, DVDllä, just näin, niin kuin Ghost Doggi sanoi, niin DVDllä se on tunti 27 minuuttia. Noniin. Ei mulla muuta oikeastaan ilmoitettavaa. Vielä sen verran sanon, että siis muistakaa se, että huomenna ei ole siis lähetystä, koska mä oon siellä Cinemadromessa ja saa pistää kommenttia, jos on itsekin tulossa Cinemadromeen ja saa tulla moikkaamaan siellä sitten, jos siltä tuntuu, niin siellä on sitten huomisen illa. Siellä tulee Better Tomorrow 1 ja 2, Jone Vuulta, tai hervantalaisittain Petteri 1 ja Petteri 2. Joo. Elikkä siellä sitten menee huominen, mutta ei se ole mitään. Nyt pidetään hauskaa tämän verran sitten. Ja maailman ensimmäinen, varmaankin suomen kielellä, maailman ensimmäinen Friday the 13th yhteiskatselu live-lähetys. Ja jos tulee kuselle asiaa, niin mä sanon kyllä sitten, että kun mä pistän pause ja kun mä pistän play. Koitetaan pysyä synkronoitua sitten. Ja muistakaa se, että mä näytän sitten aina välillä tätä Logitech-pikkuruutua täällä. En koko aikaa, mutta melkein koko ajan sitten. Tai no en melkein koko aikaa, mutta mä voin vilauttaa sitä aina, että missä mennään. Mulla on muuten Jason-paita. Harmi, että mä oon lihonnut niin paljon, että tää ei kunnolla mahdu mun päälle, mutta on se vieläkin ihan hieno sitten siinä. Oi jumalauta, Tevein heittää 5 €. Täällä ollaan valmiina henkilökohtaisen ensimmäisen yhteiskatselun. Kiitos Tevein. Nyt otetaan Teveinille ja kaikille muillekin superchatteille. Aikohan aletaan sitten kohta pyörittämään. Ja Vilmi alkaa. Vilmi alkaa. Oletteko valmiina? Vilmi alkaa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja painakaa play. Niin! Ja mulla on kuulokkeet tässä nyt sitten, koska mulla ei ole mitään nyt äänikaveria täällä mun kanssani. Tää on hyvä. Katsotaan kuinka käppäisesti se näkyy tässä. Joo, se pyörii 5 freimiä sekunnissa sinne teille toi ruutu. Hei, toi mun piti sanoa, niin kuin Nobody sanoi, että jos tulee copyright, niin sit mä joudun leikkaamaan tätä ja poistaan chatiin tai sumentaan sitä. Siellä on tullut vähän kommenttia siitä, että minkä takia sä poistat ton chatin. Ja mä sanon nyt suoraan niille, että ne, jotka jälkikäteen yleensä kattelee, mä en ikinä poista huvin vuokseni chattia. En missään nimessä. Se johtuu siitä, että jos mä joudun leikkaamaan jotain, tai nyt viime kerralla, kun mä videopörissä se sumensi, niin silti se poistaa aina sen chatin, vaikka se pituus ei muuta. Joten pyydän sitä jo etukäteen anteeksi, jos näin on, mutta toivottavasti ei ole. Janne heittää, toivottavasti Jason hoitaa tällä kertaa sen kakaran. Joo. Kiitos Janne S. Otetaan ryyppyhuikat. Juomapeli on siis virallisesti käynnistetty. Tämähän oli semmoinen kohtaus, mikä oli jälkeenpäin ohjaajan tietämättä kuvattu kokonaan tai editoitu tämä esittelyhomma.
Josep Zito ohjaaja ei olisi halunnut tätä ollenkaan tähän, mutta tuotantoyhtiö oli lisännyt sen hänen tietämättään sen. Eli tämähän vähän niin kuin kertaa näitä best of juttuja sitten osista 1, 2 ja 3. Miksi kuva ei näy, siis elokuva? Koska en mä viitti pitää tätä päällä. Mä en koko aikaa viitti pitää tätä päällä, koska sit se alkaa herjään copyright-varoitusta. Mutta idea tässä on se, että niinku te itse katselisitte toiselta näytöltä tätä. Tutipuntti kysytä, milloin piti juoda? Aina silloin, kun joku tapetaan, joku kiroilee tai joku riisuutuu. Tätä ei nyt lasketa, tämä on kertausta. Tässä niin kuin joutuisi koko ajan juomaan. Okei, juodaan sitten. Toivottavasti sulla ja kaikilla muillakin paljon mania on jotenkin mahdollista pyörittää tätä taustalla sitten. Mutta mä voin selittää tässä, että tämä nyt on kertausasiaa tässä ja tosiaan toi oli 3. loppu, missä Jasonin vedetään kirves naamasta sisään. Tästä mä tykkään, joo, näytetään sitä. Tulee se puukko tosta välistä. Ei kun niin, tässä tuli räjähti toi tosta, joo. Siis, jos multa kysytään, niin tää Jasonin, Machete Jasonin, tai toi tommonen pistin Jasonin silmässä ja verilammikkossa toi maski. Siis toi on yksi kaikkien aikojen mun mielestä nerokkaimmista kansi-ideoista. Se on niin yksinkertainen, mutta siis älyttömän tehokas. Vuokrasin YouTubesta, sanoo The Vein. Toivottavasti on Andreita, muuten vituttaa vitusti. No The Vein, sinua vituttaa nyt vitusti. Se ei ole todellakaan Andreita, se on leikattu R-versio. Mutta sanon silloin nyt sen, että semmoista leikkaamatonta versioa ei olekaan. Puhutaan tämän elokuvan leikkauksista tässä pitkin tätä lähetystä sitten. Ja muistakaa, että voi äänestää parasta Friday the 13th elokuvaa. Ja muistakaa, että jos tämä live-lähetys on suosittu ja te tykkäätte tästä, niin saattaa olla, että ensi kuussa otetaan uudestaan. Eli käskekää kaverikin tuleen katsomaan sitten, että nyt on tässä 157 ihmistä paikalla. Ja painakaa sitä like-nappia, tilatkaa kanava, jos ette ole vielä tilannut. Ja voitte chatata sinne. Mutta nyt alkaa itse tarina. Ja Josep Zitohan oli ohjannut sitten semmoisen elokuvan kuin Never Pick Up a Stranger ja sitten toi Prowler. Ja tämän jälkeen se meni ohjaamaan sitten Chuck Norris-elokuvan Missing in Action sekä Invasion USA. Mun mielestä toi on täältä ei pitäisi kyllä tulla leffan ääniä niin kuin ollenkaan sinne teille. Vai mitä sä tarkoitat, ihmemies? The Prowler on helvetin kova kyllä. Ja hyvä, kun toi Josep Zito sanoi, niin tämän kohtauksen idea, kun tää on tämmönen pitkä kohtaus, missä poliisit tutkii tätä 3. murhapaikkaa, niin tää on vähän niin kuin samanlainen idea, kuin jos olette nähnyt Orson Wellesin toi Touch of Evil, että tämmönen pitkä, iso, hiljainen kameraajo ilman mitään replikointia. Tavallaan mä tajuan, mitä siinä haetaan kyllä. Se on muuten totta, mitä Mikko Heinonen sanoo, että Poliisiopestu Facklerin leffa oli tää kanssa. Se on tässä, sehän esittää mun mielestä 4 osassa. 1., 2., 3. ja 4. Fackleria. Ja oliko se nyt niin, että peräti tää tuli samana vuonna tää Jason 4 kuin ensimmäinen Poliisiopisto. Eikös niin ollut kyllä? Teen samalla myös lihapullataikina.
Mä yritän kuulla sun selosta sopivasti elokuvan äänen kanssa. Hyvä, hyvä. Hyvä, että tekniikka pelaa kyllä. Ai niin, melkein meinasin jo juoda ennenaikaisesti. Se olisi ollut vaarantava pelivirhe kyllä. Tässä on tosi hyvä kuva tässä tuossa Shout Factorin Blu-rayssa, että näähän oli 4K-masterointia nämä Shout Factorin elokuvat, nämä 4 ensimmäistä. Joskin ne on vaan Blu-rayta, mutta Blu-rayllahan on julkaistu vaan, ei kun 4K on julkaistu vaan 1 ja 2. Mutta mä oon ihan varma, että kyllä jossain vaiheessa joku pistää jossain vaiheessa joku kyllä pistää ton Friday the 13th boxin kyllä niin kuin 4K ulos. Se olisi kyllä niin hyvä, jos tämmönen 4K-boksi, sama kuin tämä boksi, niin tulisi 4K, niin olisihan se hienoa kyllä. Lupaan päivittää kyllä sitten heti. Joo, Arrow Video julkaisi sen Jason Goes to Hell ja Jason X:n kyllä. Ei vitsi, vaarantava virhe, join viskiä, okei, pistetään se sen piikki, että on tullut superchatteja kyllä aikaisemmin kyllä. Leffakerroissa on, jos on jotain oppinut, niin että maltti on valttia. Kyllä ne julkaiset aina lopulta tulee. Kyllä ne. Ja siis varsinkin, jos me puhutaan siis näin suositusta filmifranchisesta, niin kun, jos joku julkaisija tekisi tämän boxin 4K:na, niin you cannot lose money. Tässä ilmeisesti oli idea tuossa, kun missä näytettiin noita tyyppejä itkemässä että piti olla niin kuin edellisen osan uhrien omaisia. Mutta ohjaaja se niin kuin mietti tuossa, että kuvattiinko me jotain niin kuin lisää juonijuttuja tässä, että se oli ilmeisesti kässärissa, mutta ei se muistanut kuvasko. Siinä on Fackleri poliisiopistosta. Laitettiin sen ruumis. Okei, se on kyllä ihan perusteltu, että ruumis laitettiin autoon. Ja niille, jotka tulivat myöhässä chattiin, niin täällähän yhteiskatsellaan Friday the 13th part 4 osaa elokuvaa siellä sitten. Että olemme tällä hetkellä kohdassa 9 minuuttia 40 sekuntia. Ja kun tässä tulee hauska tää Fackleri, mikä sanoo Jesus Christ Christmas fuck. Ei kun Jesus Christ Christmas shit. Ja tuossa kommenttirada toi Josep Sito sanoi, että tää on joku koomikko tää äijä, mikä näyttelee Fackleria, niin se kuulemma minuutin veti samaa juttua, mutta ne elokuvassa ei käyttänyt kuin se yhden lauseen sitten. Se jatkoi sitä samaa niin kuin törkeyksien latelua niin kuin minuutin tai 2. Meinaako nyö nussia työaikana? Kyllä nyö meinaa nussia. Joo, oliko se niin, että tämä boksi ainakin Shout Factorilta myytiin loppuun, mutta että sitä varmaan kyllä saa vielä jostain Amazonilta kyllä. Että. Ja on kyllä hyvä boksi, ei siinä mitään ole kyllä. Se on kyllä niin semmoinen klise elokuvissa, että aina jos sä joltain työskentelet ruumishuoneella, niin sä syöt aina lounaan siellä, tiedätkö, siellä ruumiiden parissa. Ja minkä takia ne ollaan noin pimeetä tuo ruumishuoneella? Mä uskoisin, että ruumishuoneella on yleensä aika paljon valoa. Ja siis niinku ihan oikeesti niinku, en mä tiedä niinku, minkälainen ihminen alkaisi paneen ruumishuoneella?
I don't know. Joo, siis jos joku panee ja joku riisuutuu, niin kyllä nämä molemmat lasketaan kyllä juomiseksi. Mä täytyy kyllä sanoa, että mä en ole ikinä käynyt ruumishuoneella. Noniin, nyt alkaa. Nussuka lailaa. Noniin, joku riisuutuu. Nyt, hyvät katsojat, ottakaapa huikkaa. Ootko Iron Rosia nähnyt? En kyllä varmaan oo. Mulla on kaklu. Yes. Jumping Christmas shit. Yes. Noniin, holy jumping Jesus Christmas shit. Nyt otetaan huikat, lisää viskiä, silmät liikkuu. Joo, Zone Survivor, mulla on kaakeliuuni on tässä. Tää on tosi vanha talo, tää on rakennettu 1800-luvun lopussa ja mä oon asunut tässä 10 vuotta. No sanotaan, jos Marko Troppie tulisi, että okei, hei, mä oon töissä ruumishuoneella, tai mä oon tutustumassa ruumishuoneelle, teekö Tampereen Taussin ruumishuoneelle, että tehdään jotain leffaa siellä, niin olisiko semmoinen, Ville, tuksää sinne, niin nussitaan siellä, niin kyllä mä no okei, mun täytyy, hei Marko, mun täytyy nyt kysyä, että onko siellä ruumiita? Jos se saa, että joo, niin no okei, sen väli, antaa mennä vaan. Mulla tuli aikaisemmin toi Christmas shit line. Okei, mä sanon nyt tarkan ajan, mikä tässä pyörii. Sä voit pistää pauselle siksi aikaa, jos ottaa senkin. Tarkka aika on nytten 13 minuuttia ja 50 sekuntia nyt. Noniin. Fäkleri tapetti. Toi oli hyvä tappo. Toi on mun mielestä tosi siisti. Siis se sahaa jollain luusahalla ensin kurkun auki ja sit viiltää pään ympäri. Tai repii tollain pään ympäri. Ai vitsi, ja taas joudutaan juomaan. Kyllä se kuolee. Nice. Niin tossa sanoi toi Josep siitä ohjaaja sanoi, että siis toi, missä se vedetään toi pää tollain ympäri, niin ne joutui tosi paljon niin kuin MPAn kanssa pallottelemaan edestakaisin, että leikakkaa freimiä siitä täältä, se on liian raaka, se on typistetty, mutta kyllä mun täytyy sanoa, että silti toi on aika tehokas kohtaus kyllä. Eikä toikaan toi muijan puukottaminen, ei sekään huonoa kyllä. Ja siellä pelataan Jacksonilla ja toi oli se, mikäs toi oli, Targan tietokone toi. Mikähän se mä... Täytyy sanoa, että on hyvän näköinen toi mutsi ja sitten myös tytär on tosi hyvän näköinen kyllä. Vetävä milfi ja sitten hyvän näköinen tytär kyllä. Ja tässähän meidän nyt esitetään Tommi Jarvis ensimmäistä kertaa tässä sarjassa, eli oikeastaan ainoita harvoja recurring karaktereita Friday the 13th sarjassa Jasonin lisäksi ja Jasonin mutsin lisäksi. On kissa by the way, sanoo Killetti 69. Jackson, moniko muistaa Jackson? Michael Jackson peli. Se oli hyvä peli, muistaakseni, oliko se Segan peliautomaattipelistä tehty kotivideo. Mun mielestä Commodore 64 väännöstä mä oon pelannut kyllä. No,
Mä oon vähän eri mieltä. Mä yleensä pidän kakaroita helvetin ärsyttävinä elokuvissa, mutta mä oon vähän eri mieltä tästä. Mun mielestä Corey Feldman on hyvä näyttelijä ja se sopii tähän kyllä. J.K. sanoi, että tässä leffassa on hyvät tapat. Joo, mun mielestä toi ensimmäiset alkukohtaukset pistää hyvän kyllä ton niin kuin tonin päälle tähän, mitä on tulossa. Ja siinä on Crispin Glover, eli Dead Fuck. Näytetään vähän Crispin Gloveri. What the fuck happened? Okei, juoma. Crispin Glover kiroili. Syötetään tietokoneeseen tietoja ja kysytään tietokoneelta. Vastaus tulee, että you're dead fuck. You're a dead fuck. Yes, okei, huikat. Dead fuck. Tiesittekö muuten, että Crispin Glover on ton Bruce Gloverin poika? Eli Bruce Glover nähtiin vaikka kuinka monessa 70-luvun elokuvassa, mutta ehkä tunnetuin hänen roolisuorituksensa on tuossa James Bond-elokuvassa Timantit ovat ikuisia. Se, missä se näyttelee sitä toista niistä homoäijistä, mikä menee ympäri maita ja mantuja ja tappaa jengejä kyllä. Ai, kissan nimi oli Killetipi. Ei ole enää hengessä. No. Otan osaa sitten Killetipille, kyllä. 69. Killetioi. Pistä tietokoneelle, se oli loistava sanoa Jake. Hei, mä tykkään tommosista autoista. Mikä toi auton merkki on? Toi tommonen, tiiäksä, Griswold-auto. Ja sitten päästään kolmanteen tappuun, eli tää oli kirjoitettu käsikirjoitukselta läski-hit-liftari. Ja ne oli hakenut näyttelijöitä ja ne oli poistanut siitä ton termin läski. Mutta sitten toi muija tullut, että ei mitään, mä luin sen jo aikaisemmin tossa, että joo, ei se mitään, että mä oon läski, mä tuun tänne. Mä tuun näytteleen tähän. Mikähän tämän tarina on? Mua kiinnostaisi tietää. Voitaisiko me saada Disney, please, niin voisitte tehdä vaikka prequelin tästä. Mikä on läskin liftarin tausta? Mikä on tämän banaanin tausta? Ja tää on hyvä, tässä ei niinku rakenneta mitään jännitystä eikä mitään. Okei, näytetään tosta vasta kohta. Ja sieltä, ei mitään. Sieltä veitti tulee suoraan kurkkuun vaan. Ja tässähän muuten Tom Savini palasi tekemään efektejä, että sehän oli tehnyt tuohon Friday the 13th ykköseen ja oliko se muuten kakkosenkin tehnyt. Mutta Tom Savini oli olettanut, että tämä on oikeasti viimeinen osa tästä Jasonista ja hän halusi tulla NS hautaamaan Jasonin, eli tekee niin kuin kunnon efektit tähän kyllä. Ai niin joo, hei, mä unohdin juoda, kun tapettiin. Vaarantava virhe. Tästä tulee penalty. Vaarantavasta virheestä tulee penalty, eli joutuu juomaan toisen. Puristaa banaania kuin kikkeli. Okei, Tom Savini teki burniakia, kun kakkosta tehtiin. Okei. Hyvä, että tulee tietoa. Janne S. sanoi, että ei muuten äänestänyt leffa. Pannaan part 6. Okei, lisätään tänne 5 part 6 sitten. Muistakaa, että saa äänestää
elokuvaa, Friday the 13th elokuvaa, tai no oikeastaan mitä tahansa elokuvaa kyllä, mutta 5 Janne S:ltä heitettiin Yle, että nyt on toisena part 6 Jason Lives ja sitten on tämä osa, mitä juuri katselemme, on huipulla vieläkin. Jos semmoinen kiinnostaa, niin se on mahdollista kyllä. Se, mitä mä siinä mun videossakin ihmettelin ja haluaisin tässä kanssa niin toistaa tämän. Tämä jatkuu siitä, kun oli tapettu porukkaa perjantaina 13. päivä siellä edellisessä osassa. Joten tämä elokuva ei voi sijoittua perjantaihin 13. päivää. Tämä on niin varmaan sunnuntai, tai vai oliko se niin, että siis perjantai 13. päivä 3 jatkuu 2. suoraan? Mä taisin siinä videolla sanoa, että tämä, mihin tämä sijoittuu, niin tämä olisi varmaan sunnuntai 15. päivä sitten. Joo, siis täytyy kyllä sanoa, että tässä on kaikki tosi hyvännäköisiä naisia kyllä. Tämä varsinkin, tämä muija tässä, mikä nyt on ruudulla, mä näytän teille tuosta tämä. No okei, ei tämä ole mikään huono, ei todellakaan. Ja siis hyvä näkyy tämmöisiä niin kuin luonnollisen näköisiä naisia kyllä. Onko huomenna yhteiskatselussa sitten lauantai 14? Ei ole, kato, huomenna on yhteiskatselussa sitten Cinemadromassa Better Tomorrow 1 ja 2, että huomenna ei siis ole live-lähetystä, jos niin sitä ette vielä kuulu. Pekka Rintala, anteeksi, täällä nyt ei katsella, tätä ei tule mistään kanavalta tätä. Tämä on nyt poikkeuksellisesti tämmöinen yhteiskatselu, että tämä pitäisi omasta takaa löytää sitten tämä. Eli mulla pyörii tämä Blu-ray täällä. Sen takia mulla on tämä screeni tässä, vakoiluskriini. Mutta mä en tiedä, onko Friday the 13th elokuvia näytetty muuta kuin 1 ikinä Suomen televisiossa. Ei mun mielestä ole. Hei, nyt tulee riisuutuminen. Corey Feldman vakoilee pikkukikkeli tanassa tyttöä, joka riisuu ja äijä tulee paneen sitä. Nyt pitää ottaa juoma. Joo, sori Pekka Rintala tosi paljon, mutta tämä nyt on kuitenkin perjantai 13. päivä ja tämä on tämä erikoislähestys, niin, niin yleensä pyrin järjestämään nämä yhteiskatselut sillä lailla, että olisi niin, sillä että kaikki voi katsella sitä helposti, mutta tämä on nyt poikkeus. Itse asiassa mulla on lauantai 14. päivä elokuva löytyy kyllä tuosta hyllystä, että semmonen on tehty jo. Se ei olisi kauhean kaukana tässä. Kattokaa sitä, lauantai 14. päivä. Tää on kauhuparodi. Siinä on. Joo, tosta puhuttiin jo aikaisemmin tosta yhden miehen elokuvateatteri, niin ensi kuussa on taas Friday the 13th, että mä vähän sanoinkin, että jos tää on sillain niin kun täällä on hyvin katsojia ja tällainen ihmiset tykkää näin, niin voidaan ottaa uudestaankin sitten. Taas samalla olla äänestys ja näin. Onko hyvä filmi ja toi lauanta? No ei se kyllä ole. Missä vaiheessa The Prowler saa 4K-julkaisu? No se kyllä tarvitsisi 4K-julkaisu. Se on hyvä filmi kyllä. Joo, Ville Väliaho sanoo samaa, että Suomen, hei tossa on muuten kaksoset, nämä naiset oli tossa. Nekin on hyvän näköisiä.
No se meni jo. Ja niille, jotka myöhemmin tuli ja kysyy, että minkä takia mä en voi koko ajan näyttää tätä ruutua, niin mä pelkään, että se copyright-robotti huomaa sen, että tässä näytetään elokuvaa ja se alkaa boostaa mun ballseja ja se vituttaa mua aina. Ja sit mä joudun leikkaamaan tätä tai muuttaa ja sit sitä lähtee chatti. Toivottavasti nyt ei käy niin. Kuulin, että Prismoista loppuu leffojen myynti. No, ihme, että se on näinkin kauan jatkunut. Kyllä mä luulen, leffojen myyntiä, siis siitä tulee samanlaista kuin niinku vaikka LP-levyistä ja CD-tä. Niinku. En mä tiedä, myydäänkö missään noissa marketeissa edes CD-täkään enää. Ne on sitten näissä erikoisliikkeissä, kuten Levykauppa X:ssä ja mitä kaikkea näitä nyt on. Niin. Mä luulen, että se saattaa jopa auttaa, niin kuin tulee tämmöinen vähän niin kuin renesans. Hei, vähän vaatteisia, naisia riisuutuu, otetaan huikkaa. Brainless Kontula on nähnyt tämän ekaa kertaa kasarina jonain huonona beta VHS-kopiona ilman teksti. Tiedätkö, mä näin tän, oi, tissit, no ne. Siellä oli direct hit. Oi, että persekin näkyy. Äijäkin riisuu vielä. Kaikille kaikkea kyllä. Otetaan lisää viskiä sitten, kun juomat loppu jo. Kiitoksia superchattaajat. Kiitoksia Jason elokuva. Siellä näkyy paljoita äijäperseitä nyt, otetaan huikkaa. Crispin Cloverikin riisuutuu. Muuten ohjaaja sanoi tuossa kommenttina, että Crispin Clover sanoi, että hän ei sitten ota kyllä vaatteita pois. Vittu mikä nynny. Jos mä näyttelisin perjantai 13 elokuvassa, niin ohjaaja sanoi, että sun pitää riisua, niin mä kysyisin heti, että okei, vittu, haluatko sä, että mulla seisoo, haluatko sä ottaa lähikuvaa mun persereiästä vai mun kyrvestä, niin kuin, haluatko sä, niin kuin, että kamera kuvaa mun säkkejä, mä voin levittää persettä, mitä sä haluat? Hei, jos mä oon Friday the 13 elokuvassa, niin hei, mä menisin all in. Kyllä äiteen tuomisia pitää tänään päästä tarvita. No eiköhän se. No, pieni hetki vielä. Kyllä tässä paljon tapetaan vielä. Paljonko leffa on mennyt? Okei, näytetään tästä ruudulta. Eli ihan justiin on 30 minuuttia meikäläisellä täällä taulussa. Okei, 29 ja 45 nyt. Joo, mutta jos jatketaan vielä tuosta levykauppajutusta, niin kuin mä sanoin, niin siis justiin tämmöinen pienet myymälät, tämmöiset erikoisliikkeet, niin leffojen myynti ja niin kun, tiedätkö, uusien leffojen myynti ja käytettyjen ja näiden, niin se tulee samanlaista kuin LP ja CD-levy ja kasetti ja mitä kanssa. Ja ei se mun mielestä se on tosi hyvä juttu. Ei se mua haittaa. Ja sitten tietysti nettimyynti. Niin, se mun piti sanoa, Brainless Kontula sen aloitti sen. Juha Heikkinen jatkaa, että eka kosketus perjantai-leffan jälkeen tapahtui juuri osan 4 kohdalla, kopio. Mä näin tämän osan 4 sillä lailla, että me käytiin Catchmatchin kanssa, kun saatiin ylioppilaslahjaksi, saatiin se Lontoon matka, niin me käytiin Lontoossa ja se oli ihan uskomaton mesta. Onkohan siitä muuten videokuvaa? Mulla oli videokamera. Se oli semmoinen kuin Cheapos. Se oli semmoinen helvetin sokkeloinen, tiedätkö, labyrintti. Ja se oli aivan täynnä käytettyjä VHS-ia. Ne oli niinku justiin makso 1 punnan tai 2 puntaa. Ja mä ostin sitä varmaan 20 leffa. Mä joudun jättää vaatteitakin pois, tiedätkö, että ne mahtui sinne matkalaukkuun, kun mä tulin. Hei, alaston nainen, isot tissit, alaston nainen. Juodaan.
Joo, mä ostin ihan sikana leffoja sieltä. Mun täytyy muuten katsoa, oliko siitä Cheaposista kuvaa. Tää oli 98 vuonna. Niin sieltä ostin vuokraversion tästä elokuvasta, Friday the 13th Party. Harmi, kun mulla ei enää sitä tallessa. Se oli semmonen iso helvetin iso koppanen semmonen, missä oli justiin tää kansi, siis Jasonin maski ja siinä toi pistin silmässä. Se oli leikattu versio, mutta tää oli siltikin hyvä filmi kyllä. Antti Kökkö, morjesta. Hei, elokuvassa mennään kohdassa 32 minuuttia ja 10 sekuntia. Tältä se näyttää. Ja hei, saa kysyä sieltä chatista aina, kun haluaa niin kuin checkpointin, että missä mennään. Ja morjesta, hyvää iltaa vaan tosiaan niille, jotka tuli myöhemmin tähän. Tää on kans hyvän näköinen muija tää. Mä en tiedä mikä tää näyttelijän nimi on. Oho, vaarantava virhe. Join vahingossa viskiä, vaikka mitään ei tapahtu. Pyydän anteeksi. Siitä seuraa rangaistus. Eli rangaistus on viskin juonti. Laitatko terveisiä Jampelle, että aamulla salille? No niin, Jampe, aamulla sitten salille, se on ihan varma juttu. Tai muuten, Jason tulee. Ne meni tosi nopeasti ohi ne tissit. Se muija tuli, se hyvännäköinen brunetti tuli sieltä laiturin alta ja vähän vilahti sivutissiä. Mutta kyllä se lasketaan. Videospace livessä kyllä lasketaan paljon vähempikin kyllä. Anteeksi kun räin. Mulla on vielä jälkilimaa tulee tosta, kun oli viime viikolla kipeä tossa. Mutta huomaatte kyllä, että mun ääni on palautunut lähes normaaliksi kyllä, enkä ole läheskään niin kipeän oloinen kuin silloin videopörssissä. Ja ei ole mitään DVD-versio, mitä mä tiedän, niin ei ole kyllä leikattu. Paljonko siellä on katsoja tällä hetkellä sitten? 149. Okei, perjantai on vähän erikoispäivä kyllä. Yhteiskatselu varsinkin sillä, että se ei ole telkkarista, niin vähän erikoinen päivä. Mutta toivottavasti ne, jotka ovat siellä, niin on hauskaa meininki. Niin, tässä muuten oli sattumoisin oli tää Burningi, mikä oli Tom Savinin efektit, oli kans tehnyt. Ja Tom Savinahan oli tehnyt nämä kaikki Creature-jutut. Nämä oli sieltä niinku efektipajalta nämä. Ja Tommy Jarvis on vähän niin kuin semmonen, tiedätkö, Tom Savinin nuorena hahmo. Ja nyt tulee tää eeppinen kohtaus. Tää on niin eeppinen. Kyllä Corey Feldman on hyvän näköinen äijä, ei siinä mitään. Nyt tulee. Ja tää biisi muuten oli mikäs tää oli? Dance. Alunperin tässä, noniin. Alunperin tässä piti olla AC/DC, mutta ne ei saanut clearattua oikeuksia siihen. Ja toi ohjaaja sanoi kommenttiraadaan, että Crispin Glover oikeesti, niin kuin Los Angelesissa kävi baareissa, niin se oikeesti tanssi tolla lailla. Ei vitsi, mun täytyy tänään lähteä baariin kyllä tanssiin tolla lailla. Vittu, mä saan ihan sikana muijia. Ihan sikana muijia mukaan. Kyllä tästä, niin kun, kyllä pitää nyt ottaa huikat. Crispin Glover tanssin.
Ville Valiahi sanoi, että siskolla on tänään synttärit. Onneksi olkoon siskolle, paljonko hän täyttää. Onko sisko siellä katsomossa? Jos on, niin voi laulaa paljon onnea vaan hänellekin. Onko Vilho nähnyt tätä Crispin Glover Villari remake? Tiedätkö, en oo. Mä haluaisin nähdä se. Sehän on se rotta-elokuva. Se vaikuttaa mielenkiintoiselta. Se, mikä mä näin, oli se Wizard of Gore remake, missä Crispin Glover näyttelee Wizard of Gore kyllä. Se ei kyllä valitettavasti ollut kauhean hyvä kyllä, mutta kuitenkin, kyllä Crispin Glover on mielenkiintoinen näyttelijä kyllä. Ei siinä mitään. Niin, nämä meni mökille, ja nyt ne on jo menossa niin kuin nukkumaan. Ei ne ei edes ryyppää eikä mitään. Minkälaisia ihmisiä tommoset on? Joo. Niin tää oli tää retkeilijä, mikä on vähän niin kuin se good guy tässä. Ja noi muut ton kaverit on vähän niin kuin tommosia hulttioita. Marko Noma sanoi, että eikö tässä ollut 6-nepapeli? Kyllä oli. Tai siis periaatteessa se ei nyt varsinaisesti liity nimenomaan tähän. Mutta Friday the 13 peli tuli, ja siitä oli se pelin kansi oli sama kuin tää jääkiekkomaski, missä on toi pistin silmässä. Mutta sehän tuli mun mielestä, se tuli vuonna 1985. Ja se tuli niin kuin tämän elokuvan ja sitten sen 5. osan välissä. Joo, te vein, mä oon 79 kyllä. Mutta sä oot vähän vanhempi, jos sulla tänään oli synttärit. Mulla on sitten vasta loppuvuonna jo. Hei, sanottiin dead fuck, huikat. Sisko on syntynyt 93 eikä ole katsomassa liveä, on töissä iltapäivänä. Joo. Okei. Okay. No, terkkuja kuitenkin. Kaksoset juo kaljaa nyt huikalla. Toi on kyllä aikamoista oluen haaskaamista. Prelles Kontula sanoo, että alternative version German version was heavily cut to avoid being banned like the 3, which was uncut but became banned nevertheless. 2017 vasta Saksassa nähtiin leikkaamaton versio. Saksa on jotenkin ihan helvetin kummallinen sensuurimaa, että Saksassa on vähän niin kuin 2 elokuvatarkastamoa. Toinen on ihan vitu ankara ja toinen on helvetin lepsu. Tästä pitäisi tehdä joku ihme video niin selittää, että mikä se niin Saksan meininki oikein on. Mä en siis oikeasti mä en ymmärrä, miten se toimii. 70-luvun lopulla syntyneet ovat nähneet aikamoisen teknologian kehityksen nopeassa. Kyllä, näin voi sanoa. Siis mä oon siitä tosi iloinen siitä, että mä oon elänyt sitä aikaa, kun käytiin kirjastossa oikeasti selaamassa kortteja. Etittiin jotain tiettyä kirjaa. Mä muistan, olikohan se, varmasti oli Verikekkerit, oli yksi niistä kirjoista, kun kävin kirjastossa, ettiin kortistoista, että löytyykö Verikekkerit. Ja silloin haettiin kirjastosta kirjaa, ei todellakaan ollut mitään semmoista olemassa, että jostain netistä voisi yhtäkkiä katsoa, niin kuin, ei todellakaan. Ja sitten kun nettikin tuli vasta, ekat netit tuli, niin ei siellä ollut mitään oikeasti. Siis sanotaan, että 10 vuotta netin alkuaikaa, niin ei siellä ollut mitään. Ja mä puhun niin jostain 95 vuodesta. No okei, sanotaan 5 vuotta. Kyllä sitten 2000-luvulla alkoi olla jo aika hyvin justiin. Joo, siis se, Saksassa voi olla 2 eri versioa. Toinen on helvetisti leikattu 16 versio ja toinen on 18 versio kyllä.
Ja näähän oli nämä ensimmäiset 8 näitä Friday the 13. Hei, meneekö toi tyttö pissalle? Nyt pitää juoda sitten. Kyllä se riisuu Joo, okei, otetaan. Paramontti on tuottanut nää ja ne sanoi ihan suoraan, että heitä Yes, tissit. Noniin. Että heitä hävettää tehdä näitä elokuvia. Mutta heillä on kuitenkin, nämä myy. Nämä myi helvetin hyvin kyllä. Ja se 3 jo vähän niin kuin piti olla viimeinen. Sen takia siellä lyödään Jasonia kirveellä päähän. Mutta tämän viimeistään piti olla se viimeinen. Mutta tämäkin oli niin iso menestys, että niitä oli pakko jatkaa vielä tätä leffasarjaa. Ja siis näitä oli helppo tehdä, nämä oli halpoja tehdä. Ja nämä käytännössä ei vaatinut juuri mitään markkinointia. Ne myi aina. Milloin runkkutauko? Tämä oli kohtaus, missä, eli puhutaan nyt tästä kumivenekohtauksesta. Olemme siis kohdassa 42 minuuttia ja 50 sekuntia. Josep Zito kommenttiradalla tässä sanoi, että tämä oli kohtaus, mitä ne joutui eniten leikkaan, siis MPAAn tarkastuksessa sitten, että näin. Ja siis tällähän levyllä, mitä nyt tässä mäkin pyöritän, tällä on se videolle kuvattu setti, missä näytetään nämä efektikuvat, kun niitä kuvataan. Ja siis siinä näkyy, että tämä on ihan älyttömästi pidempi, että verta pulppua niin oikein kunnolla tosta. Ja hei katsoja, nyt kysymys teille. Mä yritin etsiä tätä tietoa, mutta mulla on jotenkin ihan semmoinen elävä muistikuva, että Tom Savini sanoi jossain dokumentissa, tässä on tää kohtaus, selästä tulee toi terä. Ja tuossa oikein huomaa, että se lyhenee tosi paljon tossa. On se silti ihan hyvä. Niin, mä yritin etsiä todistetta tälle, mitä mulla on etäinen muistikuva, että Tom Savini jossain dokumentissa sanoo, että häntä vitutti se, että tätä naista, mikä esitti tätä uhria, niin sitä pidettiin tuntikausia tuo ihan sankelin kylmässä järvessä, ja se oli niin kuin lähellä hypotermiaa. Ja Tom Savini oli mennyt sanoa, että ei vittu, että se oli mennyt ottaa sen niin kuin naisen ylös sieltä, että nyt tää loppuu tää homma, että ei tässä ole mitään järkeä, että tää oikeasti niin kuin joutuu kohta sairaalaan tästä. Mutta mä en mitenkään löytänyt todistetta tälle väitteelle, että muistanko mä vaan väärin vai onko se jostain toista elokuvasta. Janne S. sanoi, että joo se meinasi kuolla kylmään, mutta mistä mä muistan? Olisiko se ollut se siinä From Crystal Lake to Manhattan dokumentissa, se, mikä on se 4 tunnin dokumentti? Muistaako Ville Freenetin, se oli joku koulujen niin sanottu nettipalvelu, semmoinen, missä oli vaan sähköposti. Joo, mä en tiedä, oliko meillä, mä en muista, mistä päin sä nyt tutipuntti oot, mutta niin kun, meillä oli Tampereella oli semmoinen joku, mikähän se oli? Oliko se just joku vaan tampere.fi tai joku semmoinen? Ja jos katsoo jotain meidän vanhoja leffoja, niin siinä lukee se meidän nettisivun osoite, niin se oli just joku hirviö se nimi, että tampere.fi kautta lukiot kautta herlu kautta 28 kautta 3 kautta trashvideo.html. Mä en muista, oliko se Tampere. Se oli ei se varmaan Tampere ollut, mutta jotain sen tyylistä, joku tyylistä. Tuosta oli ainakin hikisissä leffanörtissä puhuttu. Okei. Siis joo, mä en muista tätä, mutta niin kun, tai siis muistan etäisesti, mutta en muista yksityiskohtia tässä. Eikö toi muija ollut myös Amerikanissa? Itse en kyllä ole varma. Ei kun niin, siis se hyvännäköinen brunetti. Oli muuten, hei, niin muuten olikin. Mä mietinkin, että mistä se oli tuttu. Mutta mähän just kattelin
85 vuoden elokuvia varten mä just kattelin ton Amerikan Ninja. Siinä toi muuten on toi muija. Ja eikö se ollut, no Amerikan Ninja oli vuodelta 85. MPAA fucking Christmas shit! Joo, hei Wayne heittää superchattia, silloin on ainakin juontajan juotava. Suosittelen kaikille muillekin, kyllä, hei, kiitos te Wayne. Katsotaan päästäänkö arvontaan asti, nimittäin mulla on arvonnassa kyllä olisi sitten nämä 3 Blu-rayta, elikkä suomikantinen 1, nordikkantinen 2 ja sitten nordikkantinen, ei kun tää oli 2, toi äsken oli 3. On muuten tosi paskat nää kannet. Niinku, mikähän idea tässä taas? Tätä mä tuossa päivällä ihmettelin, että kattokaa nyt mitä tapahtuu. Judio Aronson se Brunemuja, näin mä oon ollut Amerikan Ninjassa. No niin, hyvä. Yes. Niin tää. Eli toi vetää tuota äijää harppuunalla munille. Ja se vielä niin nostaa sen tuollain ylös, niin jumalauta, tää on kestävä harppuuna. Siis toi menis siis ei vittu, mä en usko, että harppuuna kestäisi niinku aikuisen miehen painoa tolla lailla. Siis vaikka olisi niin vahva äijä, että pystyisi nostamaan sen tolla. Koska tämän pitäisi olla realistisempi elokuva. Niin, matseke. Niin, pörkölö. Niin tää oli se retkireissaaja äijä, mikä tuli tonne vähän niinku kyseleen neuvoja, vähän niinku riiaan tätä muijaa sitten. Blu-ray numero 3, niin sen takia se on rakeinen se kuva, kun sehän alun perin kuvattiin kokonaan 3D:nä. Siinä oli hirveästi teknisiä vaikeuksia siinä. Ja tässä boksillahan on niinku 3D-versiona se leffa kokonaisuudessaan. Ja mun tietääkseni se on ainoa versio tällä hetkellä, mistä on niinku 3D, Real Blu-ray 3D-versio edes saatavissa. Joo, Niko, tästä oli aikaisemmin jo puhetta. Pituus tällä Blu-raylla on 91 minuuttia 20 sekuntia, mutta niin kuin aikaisemmin sanoin, niin se johtuu siitä, että DVD-version PAL-kuvanopeudella tissit, juomaa, ai, kyllä se kuule Niko päästään vielä kohta kuule mamman herkkupulloonkin kiinni, eli Amerikan tuliaisi. Tää kuulemma oli vahinko tää, että toi sänky sortui. Mutta joo, anyway. Niin kato, kun DVD:ssä se pyörii 25 freimiä sekunnissa ja Blu-ray pyörii 24 freimiä sekunnissa. Eli periaatteessa Blu-ray pyörii vähän hitaammin. Ja Blu-ray, siis se on alkuperäinen teatteripyöritysvauhti. Mutta kun sä katsot DVD:llä, niin näin pitkän elokuvan, niin se pyörii pikkusen hitaammin, ei kun siis nopeammin, joten se on vähän lyhyempi. Se ei tarkoita sitä, että sitä on leikattu. Mutta joo, tissit. Very trolling the camera on her, but director Joe Sito wouldn't have it. Eventually White said that if they didn't... Niin se ei ollut Tom Savini, vaan se oli se Jasonin näyttelijä Ted White. Joo. Juu, ei se mitään, vaikka ei olisi kuullutkaan. Ei kaikki kuule kaikkea. Joo, mä muistin väärin, se ei ollut Tom Savini, vaan se oli Jasonin näyttelijä Ted White, stuntmies, joka sanoi, että tässä ei ole mitään järkeä. Te pidätte tätä muijaa niin kuin tuolla, ja se on hypotermian partaalla, ja että hän lopettaa tämän kuvauksen niin kuin tähän paikkaan, jos ei tämä nyt muutu tämä homma.
Onko tietoa, onko Part 3 ensimmäinen 3D julkaistu elokuva? No ei varmastikaan. Ei todellakaan ole, että siis 3D-elokuva on lähes yhtä vanha kuin elokuva itse. Uskokaa tai älkää tämä. Siis 3D-elokuvia oli jo, mitä, 20-luvulla. 3D-elokuvien ensimmäinen renesanssi oli 50-luvulla. Mulla on se, no niin, tappo tuli, juodaan. Mulla on se Invaders from Outer Space, niin se oli Jack Arnoldin 52 vuoden no niin se on 3D-versio. Creature from Black Lagoon kuvattiin 3D. Sitten 80-luvulla tuli uusi renesanssi 3D-elokuvissa. Sen aloitti semmoinen elokuva kuin Coming at Ya. Se oli yllätyshitti, tämmöinen länkkärielokuva. Ja sen jälkeen tuli Friday the 13th Part 3D sekä Jaws 3D ja paljon muita 80-luvun näitä 3D-elokuvia. VHS-aikanahan olisi voinut hidastaa toistonopeutta leikkausten kompes. No, ei oikeastaan. It doesn't work like that. Et sä vaan voi niinku vaihtaa frame-nopeutta. Niinku. Ei todellakaan. Se on nyt ehkä helppoa vaihtaa frame-nopeutta, mutta niinku, silloin videolla sulla oli tasan vitun 2 nopeutta. Se oli joko PAL 25 freimiä sekunnissa tai sitten NTSC 29,89 freimiä sekunnissa. Joo, paras sitten tuli 3D:nä myös kyllä. Mulla löytyy myös 3D-telkkari. Hei muuten, jos tulee nyt sitten ensi kuussa Friday the 13th, pidetään Friday the 13th yhteiskatselu uudestaan, niin mä voisin pistää vaihtoehdoksi tuon Friday the 13th Part 3D, niin sitten me voitaisiin katsella se tuo mun yläkerrassa tuolla. Mä katson sen, jos tulee toi 3, niin mä lupaan katsella sen 3D-version sitten. Coming at You on helvetin hyvä leffa, mä tykkään siitä. Se on mun mielestä parhaimpia noita 3D-elokuvia. Aika epärealistisia tappoja, muun muassa kallon puristamin paljon. Niin, mutta hei, come on, se on Jason. Ja eikä mä nyt ihan tosissaan ollut sitä, että mä kritisoin sitä, että tää pitäisi olla realistinen elokuva. Hei, tää on liioiteltu fantasia-elokuva. Leffamies! Paras Friday-leffa on tämä tai 6. Okei, Leffamies, kumpi se on? Mä pistän listalle. Mutta kiitos kuitenkin superchatista. Otetaan vielä toisellekin jalalle sitten. Joo, 3D palasi käytännössä vasta 2010-luvulla. Avatar on se, mikä oli syyllinen siihen, mutta kyllä sitä ennen taisi tulla se matka maan keskipisteeseen. Tää on hyvän näköinen milfi, kyllä mä tykkään tästä. Ohjaaja Josep sitten sanoi, että hän ei muista, että kuvattiinko tämän tappokohtaus. Että näytettiinkö se. Tässä annetaan ymmärtää, että se kuolee, mutta Josep sitten oli sitä, että vittu, mä en oikeasti muista. Että se oli kuulemma käsikirjoitus sen kirjoitettu, että mitä siellä tapahtuu, mutta hän ei vaan jaksa muistaa, että kuvattiinko sitä vai ei. Niko 75 heittää, laita se munkin 10 kutoselle, oi. Ehkä meidän tarvii edes äänestää seuraavaa, koska tää on selvä rökälen voitto kyllä. 17 ja hei muuten 54 kuukautta kanavan jäsenenä. Otetaan drink to that. Missäs kohtaa mennään? Kysyy Brainless Kontula. 56 minuuttia ja 10 sekuntia. Vilautetaan tästä vähän kuvaa sitten. Tältä se näyttää. Muija menee tuolla ja kuuntelee äiskää sieltä.
Leffamies sanoi, että sanotaan tämä, eli heitetään sitten tuolle 4 sieltä top-listalle 2 Erkkiä, 2,5. Tiukka titaanien taisto. Toi pyöristää ylöspäin, mutta joo, helppo kuitenkin, part 6 on helposti johtamassa. Mulla on noin 55 minuuttia ja 50 sekuntia telttakohtaus tuli jo. Joo, mutta siis täällä johtuu varmaan siitä PAL-muunnoksesta. Mä en nyt muista, miten tässä telttajutussa tapahtui. Nyt tää hyvännäköinen muija, tää blondi muija on täällä teltassa. Oho, tää olikin jäänyt mulla näkyville toi. Tästä varmaan tuli YouTube-sakko. Niin nyt se varmasti näki siitä. Kyllä se satanan paska, se pystyy haistelemaan ton satana. Freakazoid 2 €. Mielipide, onko Friday the 13th plus Evil Dead samaa universumia? No siis en mä näe, miksei ne ei voisi olla. Miksei ne voisi olla? Niin tää oli tää retkeilijä ärsyttävästi, satana, maha pömpöttää tuota koko ajan. Vittu mikä läski peris. Minä siis. Noniin, Dead Fuck sai pillu. Eräs tubettaja tappoi läheisensä ja tällä elokuvalla saattaa olla vaikutus. Mikäs juttu toi on? Mä en oo kuullutkaan tommasta. Mä ihmettelin, että dead fuck sanotaan. Jo, sanottiin fuck. Mä ihmettelin, että mikä kohina tossa tuli, mutta se oli toi läppärin tuuletin. Mun mielestä Crispin Cloverin hahmo, se on aika symppistä se. Mä haluaisin, että se selviää tässä, mutta spoiler, ei se selviä. Mutta joo, hei, siellä on ihmisiä ilman paitaa. Nyt näkyy Crispin Cloverin tissit. Hei, tissit näkyy tosta televisiosta. Tai siis toi Kaita-filmi, mitä toi katsoo. Mä en ymmärrä, miten Jason pääsee ton tai siis ton filmikankaan taakse. Miten toi äijä ei näe sitä? Vähän sama kuin mä katselen telkkaria tässä, niin joku hiippailisi ton telkkarin taakse. Kyllä mä näkisin sen. Kato nyt, toi äijä koko ajan kattoo sitä ruutua, kangasta. Nyt tulee ehkä filmin paras tappo. Tää on ihan vitu hyvä. Ai. Crispini sai korkkiruuvin kädestä läpi ja sitten lihakirveen naama. Vaikka on typistetty siellä MPA:lla, niin silti toi on musta aika tehokas kohtaus. Ja väittäisin, että tällainen MPA:n R-rated seulasta läpäisi siitä niin kuin yksi parhaimmista näistä 80-luvun teini-slasher-hetkistä kyllä.
Missä viipyy Kärpänen 4K? No siis se on Disneyn elokuva nykyään, koska se on 20th Century Fox, joten hei, good luck with that. En mä usko, että ne pistää tommosia pihalle. Niin. Mä ehkä elättelisin toivoa Kärpäsen suhteen siinä mielessä, jos ne lisenssoi jollekin putiikkilafkalle, esimerkiksi kriteeri. Tappo! Tää on hieno tää, muija lentää tosta auton päällä ja se auto poksahtaa tuolla. Ja mä tykkään toi tapa, miten tää on leikattu. Tässä on niinku sillä lailla, vähän niin kuin Sam Peckinpah koulukunnan hidasta. Vaihdetaan kuvakulma. Olisi pitänyt vielä niinku toistaa se sillain parin kertaa. Leikata niinku taaksepäin ja niinku mehustelusta kuvakulma. Mutta joo, anyways, tappo, joten otetaan huikka. Niin mikähän takia toi Crispin ei huutanut siitä? Siis... Sineprykoffin Crisp in Glover. ...159 ihmistä katselee. Onhan kaikki tilannut kanavan, onhan kaikki paineet tykkään nappia tässä. Pistäkää kommenttia siihen, että olen tykännyt. Hepsit kun suihkupano kohtaus. Sehän tulee ihan tuota pikaa. Pistäkää nyt oikeasti niitä tykkäyksiä tulee. Jos te tykkäätte tämmöisen tyylisestä yhteiskatselusta, niin se aina kommunikoi mulle silleen, että okei, tässä on niinku ideaa sitten, että tästä ihmiset tykkää. Koska se voi olla, että ei välttämättä nämä perjantai-illat varsinkin voi olla vähän epätavallinen striimausaika meikäläisen kanavalle. Niin mutta siinä on toisiakin keinoja kertoa se kyllä. Ghost Dogilla tuli jo suihkupano. Älä nyt sakeli, Ghost Dog meni sakeli ylhäällä, tai siis sakeli etuajassa sinne. Nyt tulee tappo. Ei kun joo, suihkupanohan tuli jo. Eikö nyt tulee täällä suihkupano. Noniin, viina. Tässä muuten ohjaaja sanoi, että siis toi mikä tuo suihkun ulkopuolella näkyy, toi muija, niin se ei ole sama muija mikä tässä on. Se ei halunnut tehdä tämmöistä niin kuin full frontal suihkuttelukohtausta. Mä en tiedä, oliko toi äijä sama, mutta mä ainakin olisin, jos mulle sanotaan, hei Ville, tässä on hyvä, kun se tarttuu perseestä kiinni tuossa. Oi, uulala, uulala, uulala! Otetaan vähän nyt äkkiä huikkaa kyllä. Vähän vielä, yksi vielä. Ja siellä oli muuten Kankaallakin tissit. Ai että se oli kyllä hieno aikaa toi 80-luku, kun iso studiokin teki tämmösiä vähän niinku törkyelokuvia kyllä. En voisi kuvitellakaan niinku Paramount tai Warner Bros. Tai Disney tai Universal, että ne tekis tämmösiä elokuvia. Siis joo, voi olla mutta tässä se koko ajan katteli sitä ruutua. Ja nyt Jason jotenkin hiippaili sinne niinku kankaan taakse. Okei, toi on kyllä aika pimeä huone kyllä, mutta silti. Tappo, huikka. Jos meet illalla baariin, niin tanssi Crispin Glover tanssi El Bimbon sois. Pitäisiköhän mun palauttaa vielä toi arpajaismusiikkiin taas El Bimbo. Korkkiruuvi meni aikaa sitten jo kädestä läpi kyllä. Joo, siis Screamiroskassa niin ei niissä mitään tissiä enää. Ihan hevon paska. Ihan vitun paskoja, satana.
tunti 6 minuuttia ja 30 sekuntia on täällä mulla tää aika nyt. Mikäs lemppari Friday? No siis kyllä mä sanon, että mun lemppari Friday on nimenomaan tämä, ja siellä on katsojat äänestänyt tätä, ja sitten Friday 13 Part 6. Mutta kyllä täytyy sanoa, että mulla on sweet spotti kyllä tohon myös Jason Takes Manhattaniin, ja sitten tohon 7 vaikka se olikin helvetisti leikattu, mutta ja myös 3. Niin, no oikeastaan kaikkiin Jason elokuviin 8 asti. Mä en kauheasti tykkää Jason Goes to Hellistä. Enkä kyllä Jason X:stäkään kyllä. No Freddy vastaan Jason, se on vähän oma juttuunsa sitten kyllä. Friday the 13th remake, ei säätänyt. Tässä leffassa Jason tajuaa kyllä olla just oikeassa paikassa oikein sen aikaa. Jos joku lähtee käymään paskan, niin Jasonsia. Se on ihan totta kyllä jo. Oho, mitäs tosta tuli tolla? Tää on hyvä. Tää naaman murskaus. Naaman murskaus. Toi oli todella hyvä toi naaman murskaus. Part 6. Jason Ilves, jos ei ole tapparamie. Mä pistin gallupin tohon, että hei, toi oli hyvä. Toi mun mielestä tyly ja nopea tappo, kirves vaan mahaa. Josep siitä kommenttiralla sanoi, että niin tätä ei ollut suunniteltu yhtään, niin ei ole mitään tietoa siitä, miten se tehdään. Mutta sitten tehtiin kyllä. Mä pistin gallupin tohon nyt, että katseletko samaan aikaan tuolta ruudulta tätä, toiselta ruudulta. Mua kiinnostaa se, että mitenkä tämmönen live, niin siis se, että mä ymmärrän, se voi olla vaikeaa, tiedätkö, että ei kaikilla välttämättä ole just tätä elokuvaa siellä. Ja mä en välttämättä niin kuin halua tehdä tämmöisiä yhteiskatseluita. Että se olisi niin kuin, kaikkein parasta on se, että se tulee telkkarista. Mutta kirves mahaa jutulle. Someday meinaa, kuvittelee vaan. Se on muuten totta, että Wayne sanoo, että slasherissa on kaikki, nämä kämpät on tosi isoja. Se on muuten totta. Mieti, kun jos joku nyt on joskus ollut ikinä niin kuin, tiedätkö, mökillä, ei ne yleensä ole kauhean isoja, tiedätkö, että siis sulla saattaisi olla just niin kuin olla, tiedätkö, niin kuin 2 kerrosta ja niissä molemmissa ehkä 3 huonetta. Mutta tuntuu, että toi on niin semmoinen hirveä kartano, että sinne voi piiloutua ja niin kuin, tiedätkö, pakoilla vaikka kuinka paljon. Niin kuin. Noltella on hyvä kysymys. Olisitko itse halunnut ohjata Friday the 13th elokuvaa? Mikä niistä on olemassa olisi ollut lähempänä sitä? Kyllä mä sanoisin, että mä ottaisin jonkun verran sitä huumoria osasta 6, mutta mä haluaisin nämä tapot pitää tämmöisinä raakoina, mitä tässä niin kuin 4 on. Ja tiedättekö mitä mä mietin tuossa tänään, kun mä kuuntelin tämän kommenttiraidan tuossa läpitte? Tää Crystal Lakehän, se on Washingtonin joku osavaltio. Se tarkoittaa sitä, että siellä niin kuin on talvi. Mä olisin halunnut nähdä sitten Friday the 13th, vaikka 7 osa. Se sijoittuisi talviseen Crystal Lakeen. Siinä on mun mielestä niin kuin uusia mahdollisuuksia tehdä niin kuin uutta meininkiä. Joo, mä tajun, että
yksi näistä pointeista on se, että se on kesäleiri, mutta se voisi olla vaikka sillä lailla, että okei, hei, me ollaan niinku remontoimassa sitä talven aikana sitä paikkaa. Ja Jason saapuu, se vaikka sulaa jostain lumenalta, kevät tuli, lumi suli, lumenalta Jason tuli, niin sit se lähtisi tappaa. Olen 15-vuotias ja mietin tässä, pitäisikö alkaa elokuvan tekijä alkaa tehdä hyviä elokuvia eikä tämmöistä nykypaska. Siinä on oikea mielipide Martti 700. Anna mennä Martti. Martti, sä oot nuori, sä pystyt tekemään sitä. Älä tee nykypaskaa, vaan tee tämmöisille vanhoille parille suunnattuja hyviä elokuvia. Jason goes to pilking. Mikä on pilkkiminen muuten englanniksi? Joo, sit se voisi katsoa semmoisella pilkkikairalla, tieksä, jonkun naamasta vetää läpi. Ja sitten porkalla voisi tappaa kyllä. Vähän niin kuin meidän murhapukissa kyllä. Eli Martti, mehän tehtiin silloin aikanaan sikana leffoja ja muun muassa Murhapukki-niminen elokuva tehtiin. Ja siinä ollaan talvessa ja tapetaan. Se voisi sijoittua joulu Jason. Ice fishing on pilkkiminen, okei. Sorry, joo. Sä oot ihan oikeassa Ville väliin. Mä sekoitin. New Jerseyssä, ei Washingtonissa. Joo. Mutta silti New Jerseyssä sielläkin tulee lunta kyllä. Joo, ja sitten moottorikelkka takaa jo jääpiikillä silmään ja ai. Yksi, mistä mä tykkään tässä leffassa on se, että siis tää on aika niin kuin pimeässä tehty. Ja sillä että, tiedätkö, varsinkin tässä Blu-raylla, mikä on se 4K-masterissa, niin tästä erottaa hyvin tässä pimeydessä kaikkea niin kuin yksityiskohtia kyllä. Ei vitsi, alkaa pikkuhiljaa olemaan kusihätä. Katsotaan kauanko tää kestää. Jaksanko mä... Tää on vielä vartti. Ei saatana. Okei, otetaan NYT ja pause. Kusipause. Nyt on pakko mennä kuselle. Ai. Kuselle taas, mä menen kusemaan. Uudestaan mä katson Jasonia ja käyn kuusella vaan. Aina vaan uudestaan kuusella taas, mä käyn kuusella taas. Jasonia, mä katson Jasonia kuusella taas. Mä katson Jasonia vaan uudestaan. Mä lohdetaan kusta taas. Räkäsin taas. Mä räkäsin kuselamkoon uudestaan. Mä syljen kusella taas. Kusella taas. Mä kävin kusella vaan. Ja elokuvan pausella. Ja mä sanon sitten NYT, kun taas palautetaan elokuva siitä sitten. Hain uuden kokiksen. Mulla nyt ei ole kaljaa, jotenkin mun ei nyt huvita juoda kaljaa tässä. Että mä mieluummin nautin näitä väkijuomia tässä, kun kaljaa, mutta täytyy sitä jotain, semmoista lipittämisjuomaa myös olla. Noniin. Ghost Dogikin kävi kusella. Tämä on kauhu. Juuri sitä viihdettä, jota haluan perjantai-iltoihin. Niin on. No niin. Okei, palautetaan elokuva. Ja nyt ollaan kohdassa tunti 14 minuuttia ja 13 sekuntia. Ja elokuva palaa ruutuun Pistää sitä ruutu vielä näkyville tästä. Tämmönen ruuti se.
Y, T ja play. Play. Jos ihmettelet, että miksi toi näyttää näin paskalta toi mun pieni ruutu, niin mä oon tahalteen pistänyt ton kameran kuvaa 5 freimiä sekunnissa, että mä pyritän viimeiseen asti välttää YouTuben copyright-häläriin. Mutta mä tiedän, että ennemmin tai myöhemmin se tulee, jos mä näytän tota pitkään aikaan. Kusen ruumis, otetaan viskiä. Mä en muista, kuoliko toi Rob tässä. Kai se kuolee. Joo, kyllä se kuoli. Tappo. Joo, tää oli se, mistä mä mun videossakin puhuin tuossa 5 vuotta sitten vanhassa videossa. Toi, missä toi hakkaa toi, oh god, he's killing me. Niin tää kuulemma oli joku oikein elämän tapahtuma, mikä toi Josep sit oli lukenut lehdestä, että joku äijä oli tapettu kadulla. Ja sitä oli hakattu sillä jollain jakoavaimet, ja se oli kiljunut, että oh god, he's killing me, kunnes oli kuollut se äijä. Mutta hei, siinä oli tappo. Nyt se tapahtuu. Sinne meni viimeinen tippa Glenn Scanlania. Katsotaan seuraavaksi päästään ton kimppuun ton Bourbonin kimppuun, joka äitini Jaana Vileen toi sitten tuolta New Yorkin reissulta tuolta. En tiedä. Ruumis, otetaan huikka. En huomannut kysyä, että oliko tää lentoaseman tax-freesta vai ihan niin kuin oikeasti siellä. Mä kyllä veikkaan tätä tax-freesta, koska se on helvetin hankalaa kuljettaa kyllä niin kuin juomia niin kuin lentokoneella, tiedätkö, maasta maahan. Milloin viimeis on kattonut Hohdo? Kyllä sitä vähän aikaa. En nyt muista tarkkaa aikaa. Olikos mulla... Ootan nyt. Itse asiassa muuten tarkastin ton, että onko toi Gremlins 2 näyttelevä tää John Glover. Tiedätte sen, vähän kadon näköinen jätkä, niin onko se Crispin Gloverille sukua, niin ei oo. Ne on eri maasta. Jes, ruumis tappo. Joo, okei, se on toi hakku päässä. Nyt mä tajuan toi. Mieti, kun sä heittäisit ihmisen noin lujaa, tiedätkö sä, ikkunasta läpitte. Siis mieti, mitä voimaa sulla tarvisi olla. Okei, Jasonia, väkivaltaa Jasonia kohtaan, täytyy ottaa huikka. Oho, ovi räjähti, täytyy ottaa huikka. Oho, heitettiin kirves, täytyy ottaa huikka. Ei, Petrilainen mun mielestä kultainen se ei todellakaan ole parhaita Bond-elokuvia kyllä. Se on ihan ok. Ei se huonommasta päästä, mutta ei se kyllä parhaimmastakaan päästä mun mielestä. Onko Danny Glover? Ei ole Danny Glover, ei ole sukua Crispin Gloverille. But, you're black. Muistatko mistä leffasta? But, you're black. Mitäs siellä kysyttiin, että onko
tappavaa se kakkonen kyllä. Onko muuten Jason Livesissä ollut Tony Goldwinin eka rooli? Mä en tiedä nyt kuka on Tony Goldwyn. Onko se mikä näyttelee Tommy Jarvisia? Eikä. Jos on, hei, telkkarin väkivaltaa, nyt televisioväkivaltaa, otetaan huikka. Hei, leffamies heittää 249, otappa huikka, leffamies! Kiitos leffamies. Ja haluatko leffamies, että äänestetään jotain näistä Friday the 13? Haluatko heittää joku wildcardin vai haluatko, että sen sun superchatti liitetään näihin edellisiin? Sano sinne chatti. Ja kiitos. But you're black. Ei väliä, sanoo leffamies. No, ei sitten pistetä. Mutta muistakaa, pystyy äänestämään parasta Friday the 13 elokuvaa lähettämällä superchat ja pistäkää lainausmerkillä se elokuvan nimi siihen, niin se menee automaattisesti sitten . Jos tulee satku, niin sitten arvonta, superchattajien arvonta, mutta joka tapauksessa supersäkkin jäsenten arvonta tulee lopussa. Ja sitten tietysti tietovisa. Tätä just tarkoitan, että siis tää... Okei, toi muija hyppäsi pää edellä ikkuna. Tää on hyvä. Se hyppäsi pää edellä ikkunasta niin, että meni toi kaide rikki ja se tipahti niinku suoraan niinku selälteen maahan. Helvetin hyvä stuntti. Hyvän näköinen stuntti. Hyvän näköinen muija, mutta se ei kyllä varmaan itse tehnyt tota hyppyä kyllä. Onko leffapörssiä tänään? Ei tänään ole leffapörssiä. Tänään katsotaan Jasonia, että ei sitä nyt aina huutonettiin mennä tsekkailemaan. Joo, selvästi siellä on joku patje tuolla, mutta tarkoitan sitä, että toi on niinku hieno yksittäinen otos. Henri Isola sanoi, että mitä helvettiä, Jason ei koskaan juokse. Okei, mun täytyy sanoa, mä sanon samaa siinä mun 5 vuotta vanhalla videolla. Tähän mennessä Jason on kaikissa elokuvissa juossut. Ja vasta sitten oikeastaan, mun mielestä vielä 5:sessakin se juoksee, mutta vasta 6:ssa sitten, kun se herää sieltä haudasta, sen jälkeen Jason ei enää juokse. Että niin kun, siis Henri Isola, mun pointti on se, että niin kun, tähän mennessä, kun näitä Friday the 13 elokuvia oli tehty, niin ei ollut vielä niin kun, tehty semmoista, että Jason niin kun, vaan niin kun, teleporttautuu ja kävelee hitaasti. Tää on sika hyvä. Tää on ihan sika hyvä tää. Käsi meni halki. Ja ihme, että ne on pitänyt noinkin pitkään toi MPA saanut näyttää tota. Otetaan ryyppy tolle käsi halkeamiselle. No joo, uusimmassa se kyllä kans, remakeissa se juoksee kyllä joo. Mutta vittu, fuck that shit, niinku, se on ihan paskaa saatana, mihin vittu se on paska. Remember me, Jason? I remember you, scumbag. Oliko niitä MPA ei puuttunut? Kyllä puuttu.
Siis MPA sehän on leikattu tosi paljon, mutta niin kuin siis se USAn ulkopuolelle levisi se leikkaamaton versio, koska tässä oli se levittäjäristiriita se, että se oli Warner Brosin levittämä sitten muualla maailmassa. Ja ne pisti sen muualle maailmalla niin kuin leikkaamattoman versio. Arrowin Friday the 13 4K remake oli hyvä. Siis varmaan mä uskon, että se on hyvä julkaisu kyllä. Mutta mä en nyt niin kauheasti välitä sitä elokuvasta. Nyt tulee. Tää on glorious. Tää on just tämmöistä mun mielestä keskeistä 80-luvun splatterin kuvastoa. Jasonin päähän tulee viidakkoveitti ja nyt Okei, mun täytyy kyllä sanoa tossa, että toi näyttää vähän niinku, teekö että naamari niinku, teekö, menisi tollain niinku, se olisi vappunaamari päässä. Mutta joo, helvetin hyvä. Joo, itse asiassa näiden elokuvien musiikista vähän tulee mieleen Psyko. Harry Manfredi oli tehnyt musiikit näihin. Mun mielestä aina siihen 8 asti, kyllä. Mun mielestä tämä elokuva olisi hyvä, jos se loppuisi tähän. Jos se loppuisi tähän. Tähän. Die! Ja sitten valkoinen. Ja nyt tulisi lopputekstit. Tommy! Sen pitäisi loppua tohon. Mun mielestä tää on ihan turha tää loppujuttu tässä. Se olisi niin kuin ollut mukava semmoinen epämiellyttävä olo jäänyt tuohon loppuun. No siis mä oon nähnyt sen remakein nyt, mitähän mä oon nähnyt 3 kertaa. Se nyt ei vieläkään ole vakuuttanut mua. Kyllä mä sen joskus varmaan sehän on tässä boksilla kyllä, se remake. Kyllä mä sen joskus taas uudestaan katoin, mutta ei nyt ihan. Katsotaan, jos näitä tehdään useamminkin, näitä Friday the 13th livejä, niin sitäkin voi sitten äänestää joku kerta. Mun mielestä ihan hauska konsepti tämmönen kyllä, mun mielestä. 150 ihmistä siellä on tasaisesti koko ajan ollut, että niin kuin, eiköhän se ole ihan, mun mielestä ihan hyvä. 57 ihmistä ei katsele tätä samaan aikaan. No saisinko kysyä näiltä 57%, jotka ei katsele samaan aikaan, niin onko tämä niinku viihdyttävää muuten niinku kuunnella tätä juttua? Niin kuin, pystyttekö jotenkin niinku nauttiin tästä siitä huolimatta? Siinä se oli. Se oli mun mielestä maailman paras Friday the 13th elokuva. Olen aina tykännyt tästä tosi paljon. Mun mielestä toi nimenomaan tää Joseph Zito on hyvä slasher-ohjaaja. Se osaa tehdä tyylikkäitä myös niin kuin toimintakohtauksia tässä kyllä ja hyvät tapot, hyvät näyttelijät, mielenkiintoiset hahmot, muistettavia kohtauksia, eikä ole tylsä elokuva yhtään kyllä. En kattonut edes leffaa ja olin täällä koko ajan paikalla, oli viihdyttävää. Lily sanoi, että ei ole viihdyttävää. Samvan kuunteli piuhalla telkkarin näytön samalla ja luki kirja.
Janne S. sanoo, että ei haittaa, on nähnyt niin monta kertaa aiemminkin. Heavy-levyraati menee Twitchissä samaan aikaan. Mutta eikös Janne S. tarkoita sitä, että sä joudut kuuntelemaan sitä Twitchiä paljon mieluummin, koska se on heavy-levyraati. Luumuart korjaa villasukkia ja kuuntelee höpöttelyä, mun höpöttelyä. Ei ole ihan viihdyttävää, kun ei oikein voi ruutua tuijottaa. Korjaat villasukkia. What do you mean? Kutonen heti putkeen. No ei kello ole periaatteessa vasta kuin 9. Janne S. on todellinen multitaskaa ja se pystyy kuuntelemaan 2 korvalla 2 eri selainta auki. Slayera, 10 euroa! Ensi katselu, viihdyttävä pätkä, hyvät tapat ja luonnollista naiskaunetta löytyy. Ei siis vituttanut katsoa, joten helposti voidaan 3/5 kautta antaa tälle 3/5 antaa tälle omassa genressään. Tervetuloa, terveiset Virrolta as usual. Joo, hei Slayera. Mahtavaa. Kiitoksia Slayera. 10 euroa. Nyt otetaan oikein kunnolla huikkaa sitten tätä. Nyt viimeistään varmaan päästään tutustumaan tuohon äiteen tuliaisena tuomaan bourbon pulloon sitten. Joo. Ja siis tarinahan jatkuu tästä sitten heti seuraava vuonna, jos en väärin muista. Vuonna 86 tuli sitten Friday the 13th Part 5, ja siitähän puhutaan sitten 86 vuoden elokuvat jaksossa sitten, joka tulee myöhemmin tänä vuonna sitten. Niin eihän Paramountin tyypit malttanut jättää tätä kyllä niin kuin tähän, koska tää tienasi taas sikana rahaa, tämä elokuva. Ja jatko-osa oli taattu. Voidaan katsoa tästä, hei. Mä näytän nyt teille. Pelataan Let's Gamble this shit. Oli kyllä siistiä katsoa ekaa kertaa ja leffa tähän tyyliin. Oho, Veli-Pekka Rautiainen, se on kyllä hieno kuulla toi. Niin katsotaan tästä. Mä näytän teille salaisia leikkaamattomia kohtauksia. Slash scenes with audio commentary by director Josep Zito. Eli tässä 4K, tässä Shout Factory-julkaisussa ohjaaja selittää nyt, että hei, mulla oli niinku nämä filmipätkät, mitä me jouduttiin niinku trimmaan tosi paljon, mutta tässä on nämä erikoistehostekohtaukset on niinku ne niinku otoksina. Ai. Herkulista settiä. Tappo. Ja siellähän kuolee toi poliisiopistoäijä. Sito on oikeastaan kiva setämies eikä viiksekäs ukko. Mikäs tässä oli pitu? Ja tässä oli tää päävääntökohtaus. Ui, sanoo Martti, joo. Mutta näitähän ei ole niin kuin, tiedätkö, ekstrana siinä suomenkielisellä DVD:llä.
Joo, hei, Splatterhouse oli helvetin hyvä peli silloin, se arcade-peli. Hoitajan viiltely. Joo. Tässä oikein kunnolla vuotaa verta kyllä toi. Se ohjaaja selitti, että toi kohtaus, mikä tuossa äsken poistettu, niin se oli se, mikä käytettiin elokuvassa, mutta tässä näkyy siis jälkikohtausta vielä paljon enemmän. Katsoimmeko ne sensuurin runkut itse koskaan näitä leffoja leikkausten jälkeen? En mä usko, että niitä kauheasti kiinnosti toi, että miltä se näyttää. Ja tässä tulee banaania suusta valuu ja sitten kyllä toi kurkku on vähän feikin näköinen tossa kyllä, täytyy sanoa. Mutta se on hienoa, että siis tämmöiset pätkät on säilynyt, tiedätkö? Meidän kauhean monesta muusta ei ole näitä enää tallessa kyllä. Ohjaaja selittää tässä kommenttirilla samalla, että nämä on niin kuin outtakeseja, näitä ei ole käsitelty sillä lailla, kun se olisi elokuvassa, mutta että nämä on ainoat, mitä on säilyneet. Ja nyt tulee tämä kohtaus, mitä vahvasti leikattiin siinä teatteriversiossa. Ja tämä, missä tämä muija meinasi kuolla hypotermia, mutta tämä kohtaus, nimenomaan tämä kohtaus. Mä pistin nyt 30 freimiä sekunnissa, niin te näette tätä. Harmi, kun Friday the 13th tätä kuvakulmaa ei ole ollenkaan siinä leffassa. Joo, Friday the 13th 7 pitäisi kyllä nämä olla samalla lailla nämä kohtaukset kyllä. Olen märkä. Ohjaaja selittää, että tämä tehtiin vesillä tämä kohtaus. Tämmöistäkään kuvakulmaa ei kyllä ollut leffassa. Se kyllä varmaan ehkä johtuu siitä, että se ei ole toiminut kunnolla tämä efekti tässä. Joo, otetaan huikkaa, siellä on tappoja. Toivottavasti tämä nyt edes vähän miellyttää teitä tää. Hei, nyt tulee Crispin Gloverin tappo, ja tämähän oli... Eli toi lihakirves oli niin kuin, teksää, leikattu sellainen reikä tohon, että se näyttää, että se uppoo naamaa. Ootko sä, Ville, lähde kännissä, kun on tommonen takakeno tulilla? Miten niin takakeno? Olen nojatuolissa. Noniin. Ja siis leffassa muistatte, niin ihan niin kuin tyyliin niin kuin 1 sekunti näkyy tätä kohtausta. Ja se oli sanonut toi Crispin Glover, sitä pelotti tämä kohtaus tosi paljon, kun se ei tajunnut, että miten se niin kuin tehdään, että niin kuin, meinaako joku oikeasti lyödä niin kuin lähelle mun päätä.
Wow, hienosti tehty. Huomaatte, että oikeasti Jason ei pidä kiinni tuosta naisesta, vaan se on niin kuin jotenkin katapultannut toi nainen tuolta. Onko se joku trampolini tai jotain? Sitten hei, tässä oli kans kohtaus, mikä tää näkyy ihan väläyksenä vaan elokuvassa, ja tääkin oli tekopää. Kato, tuossa näytetään, että se puukko niin lentää, niin osuu takaraivoon. Ohjaaja selittää nyt tällä kommenttiradalta, siis toi efekti ei toiminut niin hyvin, että mä veikkaan, että ei ole niin jouduttu leikkaa sensuurin takia, vaan muuten vaan. Että. Ja tässäkin on pituutta, tässä kun se naama murskataan tää. Se on ihan totta tuosta, kun se muija lentää niin sen auton päälle, se voisi, että selviäisi hengissä. Niin mun mielestä siinä ei vuotanut verta ollenkaan siinä, mikä on elokuvassa. Nyt se on tekopää. Se tulee tämän kielikin tuolta pihan. Oh no. Ohjaaja sanoi kommenttiradalla, että hän olisi toivonut, että se olisi lyhennetty vielä vähän enemmän, että se näytti vähän feikiltä hänen mielestään, mutta ei mun mielestä se on hyvä, mikä siinä elokuvassa on kyllä. Siellä on tappo ja otetaan taas huikka. Mä oon ihan varma, että taas joku satana YouTube-sensuuri alkaa mulkuttaa tästä. Mutta edelleen harmi, että kaikista leffoista näistä Friday the 13 ei ole näitä tallessa tämmöisiä outtakeseja kyllä. Tää on mun mielestä ainoa, missä on tällä lailla tallessa näin. Joo, Ari Savonen sai maskeeraustehosteista ehdokkuuden, Jussi ehdokkuuden. Kaikki peukut kyllä Arille sitten. Niin tässähän joku oli, ihmiset on epäillyt, että tämä koira on väkisin heitetty tuosta ikkunasta läpi, mutta ei, kyllä se oli ihan oikeasti hypännyt. Se oli koulutettu niin hyvin. Pian me päästään siihen kelataan siihen. Niin tommoista kohtausta ei ole elokuvassa ollenkaan, että Jason niinku repii ton niinku Crispin Gloverin tosta, mikä on naulittu tohon, niin se tönäsee sen ruumiin siitä. Joo. Onneksi nykyään, hei, toi oli vielä oikeastaan parempi toi, kun se oli täysnopeudella toi lento tosta.
Tässä on tää käsi pidennetty. Niin onneksi niin nykyään ei MPA enää leikkaa juuri mitään, mutta nykyään elokuvat on niin vitun munattomia, ei niitä tarvii edes leikata. Kaikki tekee jotain vitun PG-13 elokuvaa. Okei, täytyy sanoa, että joku John Wick, niin ne on ainoita harvoja elokuvasarjoja, missä on oikeasti tämmöistä niinku munaa. Oli toi sinne ja close-up kädestä. Okei. Mä en seurannut, mä höpötin jotain paskaa. Joo, sori. Niin se muuten onkin nyt, kun sanot. Joo, mutta Terrifier-elokuvia, niitähän ei ole pyöritetty MPA:lla ollenkaan, että ne on julkaistu ilman ikärajaa. Se on muuten jännä juttu, että jos USAssa joku julkaistaan ilman ikärajaa, niin kuka tahansa voi mennä kattoon sitä. Sillä ei ole ikärajaa. Mutta niin, sitä ei vaan voi mainostaa samalla lailla. Joo, siis Luutemppelissä aika raakoja kohtauksia, mutta mun ymmärtääkseni se on ihan niin kuin R-rated elokuva kyllä. Kuule, Elmo Tervanen on tulossa, kaikista Screameista on tulossa arvostelut. Ja sitten tulee Seiskasta. Mutta nyt tulee tää pidennetty versio tästä, että mitä tapahtuu, kun Jasonin pää menee maahan ja ai, hyvä kohtaus. Aika paljon verta. Ohjaaja selittää, että toi oli nukke, mitä ohjattiin monelta eri kantilta. Joku ohjasi kieltä ja joku ohjasi noita kasvon liikkeitä. Okei, tossa oli kyllä aika paljon verta. Tossa on kunnolla verta. Otetaan Jasonin pään halkeamiset, kyllä. Se oli semmonen. Kyllä, eiköhän se on nyt siinä taputeltu sitten tämä Friday the 13th. Jimmy's Dead Dance Move. Mikäs tää tämmönen on? Jimmy's Dead Dance Move. Hei, okei, outtakes. Noniin. Never seen dance like that. Ohjaaja sanoi, että ensimmäinen otos meni pilalle, koska niinku kuvausryhmä oli tosi hämillään, että mitä täällä tapahtuu. Alun perin siellä soi AC/DC, mutta ne joutu muuttaa se. Ai.
Ja tulee kuuma. Joo. Nyt se oli siinä. Huhhuh. Otetaan nyt sitten enempää voi antaa kuin 40 persettä. No kiitos, Niko 70. Huhhuh. Ehkä pieni vielä loppuhuipennus tässä. Erottinen tanssi. Toistuva seksuaalinen... Erottinen tanssi. Seksilelujen esittely. Toistuva loukkaava kielen käyttö. No niin. Kusele taas. Mä menen kusemaan. Uudestaan. Mä olen kusemassa. En Crispin Glover tanssia, enkä Jasonia leikikään. Aina vaan uudestaan kuselle taas. Kuselle taas. Mä olen kusemassa uudestaan. Mä olen kusemassa. Kusemassa taas. Mä olin kusemassa taas. Joo. Noniin, sit vielä hei. Tässä olisi vielä Friday the 13th visa. Mutta sitä ennen nyt Bourbon arvostelu. Jos haluaa treenata, niin siis toi Crispin Glover tanssi on kyllä semmoista, että toi on hyvä aerobinen kyllä, treeni kyllä. Pauli Meriläinen on ollut 59 kuukautta jäsenenä. Mikäs jäsen nyt olikaan? Tukijajäsen. Niin ja JKkin on ollut jo. Molemmat tukijajäsenä. No niin, Bourbon arvostelu. Joo, elikkä tosiaan äitini Jaana Vileen oli uhmas agentteja ja kävi New Yorkissa aviomiehensä kanssa pienellä talvilomapyrähdyksellä sitten 10 päivän reissu ymmärtääkseni. Tämä Bourbon on sieltä tultu varmaan tax free myymälästä. Tämä on Bullet Bourbon, Frontier Whiskey, Kentucky Straight Bourbon Whisky. Ja pullo on tän tyylinen. Katsotaan nyt silti, miltä se maistuu. En mä nyt saa, kyllä mä mieluummin juon skottilaista kyllä, mutta ei mun mielestä, siis Bourbonin mun mielestä saa ihan tarpeettomasti huonoa mainetta kyllä. Kyllä Bourbonikin voi olla ihan hyvää kyllä. Hieno ruosteinen väri kyllä. Erittäin tämmönen bourbonimainen väri. Tuoksu. No mulla on vähän vaikea sanoa, mä olin just kipeänä. Välttämättä mun hajuaisti ei nyt parhaimmillaan, mutta kyllä tää tuoksuu juuri siltä, miltä Bourbonin pitää kyllä. Ai, lämpöisä jälkimaku. Alkumaku on juuri oikean tämmönen terävä. Ja nyt on semmonen mukava kurkkutorvessa semmonen polttava tunne. Juuri niin kuin pitääkin.
Joo, itse asiassa siellä oli kyllä, heillä oli vähän viileitä siellä New Yorkissa. Mä voin lähettää nämä videot itse asiassa, mikä oli siellä lähetetty, niin nämä itse asiassa oli valmistettu YouTubea varten sitten kanavan katsojille. Jos mä saan nämä täältä hienosti näytettyä, niin mä voin näyttää näitä videoita. Katsotaan, tuleeko tästä. Nykin terveisiä. Nyt saatte nähdä Jaana Vileen seikkailemassa USA:ssa. No niin, tuossa taustalla on nämä VTC-tornien sijalle rakennetut tornit. Ja yksi niistä on tämän läntisen pallonpuoliskon niin kuin korkein rakennus. Ja mun laskelmien mukaan tuossa olisi noita 5, joita siihen on sitten rakennettu. Ja voi vaan kuvitella, minkälainen sekamelska täällä on ollut silloin, kun ne on sitten romahtanut. Tämä on siis ihan muutama päivä sitten kuva. No niin, nyt oli ihan pakko vielä lähteä tutkimaan näitä pilvenpiirtäjiä, mitä tuossa aikaisemmin mainittiin. Tultiin tänne keskusaukiolle ja tämmönen muistomerkki löydettiin. Kiva ostoskeskus täällä oli ja kaikkea, että Hudsonjoki hukkaa tuolta kylmää viimaa, mutta hieno paikka. Aika hieno talo, mikähän toi ikinä onkaan, joku ostoskeskus. Wow, siinä on toi Liberty Tower. Se on kyllä korkea motherfucker. Yksi vielä. Vaikka täällä ollaan meidän kotikadulla ja tänään on annettu kylmä ilmavaroitus, savu, mikä oli 11 astetta pakkasta. No sehän ei meitä estänyt, mutta kun me tultiin tänne kadulle, niin täällä oli tosi kylmä. Elikkä tämmöstä tässä on tänään lauantaina. No niin. Siinä oli äiteen terveiset sieltä New Yorkista kyllä. Oliko siellä vielä yksi video? Ottakaas. Mä näytän vielä yhden videon. Mä en kuule siis mitä tuo puhutaan, että se varmaan puhuu jotain. Joo vittu, tää satana, käytiin kattoo vitusti filmejä, vitusti pornofilmejä tuolla, niin se varmaan puhuu jotain semmoista. Eli niille, jotka ei tiedä, niin kyseessä on siis mun äiti. Tässä on vähän maisemaa täältä ostosreissulta ja katsokaas tuonne oikealle, siellä on se kolmiotalo, mikä on usein kaikissa elokuvissa. Noniin, semmoista settiä. Oliko äiti eka kerta USA? Ei todellakaan. Mun mielestä, siis me käytiin silloin jo enemmän kuin 10 vuotta, siis 15 vuotta sitten käytiin Miamissa silloin ja sitten mun mielestä ainakin 2 kertaa siinä välissä on käynyt Washingtonissa ja Los Angelesissa. On ne Hawaiillakin käynyt kyllä. Kimmo kehuta, hienot videot sun näitä. No kiitos Kimmo. Nolten lempikaupunki on New York. Jos jenkkeihin tulisi joskus mielenhäiriön takia menossa, niin menisin Nykiin silloinkaan. Tuskin menisin Nykiin. Vitusti Vilmiä rippipaareja. Jaana Vileen teeks Manhattan. Nää vois pistää short-videoiksi. Jaana Vileen teeks. Seistain mamma matkustaa. Jaana Vileen teeks Manhattan. Kyllä. Kimmo haluaisi mennä Amerikassa käymään, kun ei ole koskaan.
Mä oon sitä ennenkin teille puhunut ja mä puhun taas, siis mä en vaan ole erityisen niin kuin, kiinnostunut matkustamisesta kyllä, niin kuin, siis mä en vaan tiedä. Mulla on joku niin kuin, tiedätkö, geneettinen virhe, niin kuin, tuntuu, että kaikki suomalaiset tykkää matkustaa tosi paljon, mutta siis mä en. Mä oon niin kuin, äärimmäisessä, niin kuin, tiedätkö, äärimmäisessä välttämättömyydessä matkustan sitten. Viimeksi kun mä olin, niin mä olin siellä siellä oli pari vuotta, kun oli se NS-työporukan niin kuin rentoutumismatka Espanjan konttoriin tonne Fuengirolaan, niin se oli 3 päivän reissu. Ja silloin oltiin mun mielestä ihan äärirajoille, mitä mä siedän matkustusta kyllä, joo. Ei oo kyllä, joo, on ne käynyt siellä aikaisemminkin kyllä. Oliko ne muuten Las Vegasissa? Ei kai ole, en mä. Nyt tuli kyllä, joo, Killetipi kysyi niin, joo. Joo, äiti on Videospacein kirjeenvaihtaja, sovitaan näin. Hei, nyt niin kello on 9:30, niin mulla on tässä Jason Visa sitten vielä. Niin se on 10 kysymystä, kaikki about liittyy tohon elokuvaan, minkä me just katsottiin, niin kaikki saa osallistua tähän seuraavaan kisaan. Ja osallistumalla, siis sä pystyt osallistumaan, kun liityt vaan chattiin, tai kirjoitat chattiin vaan numeron 1-4, mikä sun mielestä on oikea vastaus, niin sillä pääsee. Ja palkintona on sitten joku ehkä Vilmi-paketti sitten kyllä. Joo, mä matkustan ainoastaan Tampereen kaupungin sisällä. Mun mielestä semmoinen paikka, mihin ei pääse polkupyörällä, mihin ei ole järkevä matkustaa polkupyörällä, niin se on jo matkustamista. Ja se voi olla jo liikaa kyllä meikäläisille. Otetaan sillä. Ja siis kyllä mä aikana, niin mä oon matkustanut aika paljonkin, että mä oon käynyt, Tukholmassa, mä oon käynyt Tallinnassa, mä oon käynyt Amsterdamissa, mä oon käynyt Kööpenhaminassa, mä oon käynyt Saksassa tuolla Kölnissä, mä oon käynyt Lontoossa, mä oon käynyt Roomassa, mä oon käynyt Kreetalla, mä oon käynyt Teneriffalla. Sitten mä oon käynyt siellä Miamissa, joo. Ja Skotlannissa käytiin Catchmatchin kanssa kyllä. En mä nyt ihan niin kuin, tiedätkö, ummikko oo kuitenkaan. No niin. Nyt alkaa peli pikkuhiljaa, jos siis niin kuin kaikki menee niin kuin pitää, miten arvioin sen menevän sitten, niin näette tässä mun kuvan tällä, mutta siellä on meidän Visa-ikkuna on valmiina, ja katsotaan nyt sitten, jos mä painan tämän peli käyntiin, niin jos ei mitään tapahdu epäilyttävää toimintaa tässä, niin sitten alkaakin minuutin päästä se peli sitten pyörimään. Niin, jep, elikkä nyt sitten painetaan save tohon ja start. Pitäis, noni, kyllä. Jason Visa is online, man. Jason Visa. Ui. Elikkä vastaa numerolla 1-4, mikä sun mielestä on oikea vastaus. Ja nopeat syövät hitaat. Silläkin on väliä, kuinka nopeasti vastaa sitten, ettei kannata jäädä tiiraamaan niitä, että mitkä on niin kuin kaverin oikeita vastauksia siinä sitten. Jason Visa, Jason Visa, Jason Visa, Jason Visa, meillä kohtaa Jason Visa, Ja ensimmäinen kysymys alkaa sitten. Tämä on erittäin vaikea Visa. Mikä on Jason Voorheesin äidin nimi, etunimi? 1 Pamela, 2 Martti, 3 Debbie, 4 Alice. Jason Visa, Jason Visa, Jason Visa, Jason Visa. Meillä Jason Visa nyt on. Elikkä Jason Voorheesin äidin nimeä etsitään sitten. Ensimmäistä nimiä kyllä.
15 sekuntia aikaa vastata. Maistetaanpa sitten Jason Visa, Jason Bourbon, Jason Visa, Jason Bourbon, oh. Se hyvä bourboni on. Ja oikea vastaus on tietystikin Pamela Voorhees. Martti on aika hyvä ja Deppien kanssa, mutta veikkaisin, että suurin osa vastasi oikein sitten kyllä. Deppien vastasi kuitenkin 9%, mutta 85% vastasi. Ja kyllähän siellä Marttikin sai vähän rakkautta siellä 7% katsojamäärällä sitten kyllä. Pamela Voorhees, se sanotaan selvästi siinä, taisi olla jo tämänkin elokuvan alkuteksteissä siinä johdantojaksossa. Mutta kyllä se siinä ensimmäisessä Friday the 13thissä, niin se sanotaan hyvin selvästi. Seuraava kysymys. Minkä ikäinen Tommy Jarvis on elokuvassa Friday the 13th osa 4? 8 vuotta, 14 vuotta, 12 vuotta, 10 vuotta. Minkä ikäinen on tämä Corey Feldmanin hahmon ikä? Mikä se ikä on tässä elokuvassa? Tämä on vaikea kisa. Tämä on vaikea kisa. 10 sekuntia aikaa vastata. Mä haen sillä välin. Mä vielä haikkaan kyllä. Ja oikea vastaus on 12 vuotta. 12 vuotta oli oikea vastaus, koska sitten 5 vuotta myöhemmin seuraava osa tapahtuu, ja siinä se on 17-vuotias. Tämä oli vaikea kysymys, tiedetään. 63% vastasi kuitenkin oikein. Mutta joo, tämä ei ole helppo vis, ei todellakaan. Se sanotaan elokuvassa myös. Ja seuraava kysymys lähtee. Haen täältä vähän juomaa. Ja seuraava kysymys on. Kuinka monta ihmistä Jason tappaa elokuvassa Friday the 13th osa 4? 1, 14, 2, 13, 3, 11, 4, 10. Olitteko silmät auki tässä elokuvassa? Mä tiedän, että nämä on vaikeita kysymyksiä. Mä tiedän sen. Otetaan vähän bourbonia ja vähän päälle Coca-Cola Zero. Ja oikea vastaus on 13. Tässä elokuvassa kuolee yhteensä 14 henkilöä ja yksi niistä on Jasoni. Mutta kaikki muut tappaa itse Jason Voorhees. 33% vastasi oikein. Nämä on arpa kysymyksiä. Ei, no, maybe so, mutta siis se, että niin kun, mä oon sitä mieltä, että mun mielestä niin kun pitää olla, jos on hyvä tietovisa, it's gotta be tough, man, it's gotta be tough. No, seuraava kysymys. Elokuvassa Friday the 13th 4 Tommy Jarvis pelaa Jacksonia. Mikä on tietokoneen merkki ja malli? Tästä kysymyksestä mä tykkään. Mä tiedän, tää on täysin mahdoton kysymys. VIC-20, Tandy TRS 80, Commodore 64, Amstrad PC 20. Tää on niinku, nyt ollaan niinku sellainen extra hard vaikeustasolla kyllä. Tämä on extra hard. Mä taisin sanoa sen tuossa livessä, mutta mä en itsekään muistanut sitä. Se oli joku niin kuin tietyn alkunen tossa.
Oikea vastaus on Tandy TRS-80 ja mä keksin tämän kysymyksen, kun mä selailin noita kuvia ja siinä se Tommy Jarvis pelasi sitä tietokonetta. Okei, mä kysyn mä rupesin miettimään siinä sitten, että niin, mikähän toi tietokone on tossa. Ja sitten mä kysyin sitä Googlesta. Aivan paska visa, joka ei visa vaan lotto, mutta ota se huomioon, että muut on samassa veneessä. En mä usko, että kukaan tietää näin. Seuraavassa kysymyksessä. Miten Paul tapetaan elokuvassa Friday the 13 osa 4? Pää murskataan nyrkillä. Kurkku viilletään. Harppuunalla munille. 4. Dildolla silmään. Muistatteko, kuka oli näistä Paul? Oliko se harppuunalla munille tappo, vai pää murskataan nyrkillä, vai kurkku viilletään auki, vai 4. Dildolla lyödään silmän munan läpi? Teoriassa voi olla mahdollista niin kuin äkkiä googlata tämä. Mutta ei tää 50 sekuntia ihan kauheasti aikaa ole kyllä siihen. Mutta oikea vastaus kysymykseen numero 5 on, se oli tää äijä, tää Paul, se oli siellä vedessä ja sen munille vedettiin harppuun alla kyllä. Se oli oikea vastaus. Näissä on jo Friday the 13 elokuva hahmot on vähän niin ja näin, tiedätkö, että kuka muistaa niin kuin hahmojen nimiä, mutta mähän sanoin, it's hard. Mutta kyllä tästä tulee helppojakin kysymyksiä sitten. Puolet on näistä tosi helppoja. Ja seuraava kysymys, 6, tulee ihan tuota pisää. Mikä oli viimeinen maku, mitä liftari maistoi ennen väkivaltaista kuolemaansa? 1. Purkka. 2. Jäätely. 3. Banaani. 4. Appelsiini. Eli se läski muija, ketä tapetaan, niin mikä se maku oli, mitä se maistoi viimeiseksi? 1. Purkka. 2. Jäätelö, 3. banaani, 4. appelsiini. Veri voi olla ihan hyvä vastaus kyllä sekin. Mutta ottaen huomioon, että se oli täynnä suu tätä tavaraa, niin mä veikkaan, että se kyllä maistoi vielä tätäkin. Oikea vastaus on tietysti banaani. Martti Ahtisaari. Tää pitäisi olla vähän helpompi kysymys kyllä, ja 89% vastasi oikein, että banaani, se oli se, mitä liftari söi siinä, se oli banaania, mitä se mussutti siellä. Olisi pitänyt olla tosiaan Martti Ahtisaari vaihtoehtona. Bourboni, se olisi pitänyt olla vaihtoehto. Seuraava kysymys, 10 tulee, ei kun kysymys numero 7 tulee kohta. Se alkaa itse asiassa 0 ja nyt. Mitä biisiä Crispin Glover jorailee legendaarisessa tanssikohtauksessa? 1. Lion, Love is a Lie. 2. Dokken, Rock in the Night. 3. Alice Cooper, Hey Stupid. 4. AC/DC, Back in Black. Mikä se biisi on, kun vedetään Crispin Glover tanssia? Näin. Itse asiassa biisi on heavy biisi. Se on just tätä kasari heviä, mikä siinä soi. Ja oikea vastaus on numero 1, Love is a Lie. Se on Lion biisi. Ja alkuperäinen musiikkivaihtoehto siinä oli AC/DC, Back in Black, mutta ne ei saanut oikeuksia siihen.
Ja mä en tiedä, onko semmoista biisiä edes Dokkenilla kuin Rock in the Night. Tää oli mun keksimä biisi kyllä, että jos niillä on semmoinen kuin Rock in the Night, niin mä oon niinku overwhelmed, koska mä heitin päästä ton vastauksen kyllä. 19% vaan tiesi ton Lion Love is a Lie. Mä en oo ikinä kans kuullut tämmöstä bändiä kuin Love is a Lie. Mutta seuraava kysymys sitten 8/10. Mitä suomalaista on elokuvassa Friday the 13th Part 4? 1. Tommy Jarvis ampuu jätimatikilla Jasonia perseeseen, kuten muistetaan. 2. Martti Ahtisaaria kamieroolissa juoppona kylähulluna. 3. Marimekon lakanat. 4. Ei hevon vittu mitään. Tommy Jarvis ampuu jätimatikilla Jasonia perseeseen. Martti Ahtisaari cameo-roolissa juoppuna kylähulluna. 3. Marimekon lakanat. 4. Ei hevon vitun mitään kyllä. Mitä suomalaista tässä on? Torille. Me joudutaan meneen torille, vai joudutaanko? Ja oikea vastaus on tietysti 1. Tommy Jarvis ampuu jätimatikilla Martti Ahtisaarta perseessä. Ei vaikka. Oikea vastaus on 4. Ei hevon vitun mitään. Tässä ei ole yhtään mitään suomalaista tässä elokuvassa kyllä. Että se on ihan taattua kyllä. Just joku Marimekko. Nää just miten tää muijat löytyi. Joo vittu siellä muumimuki oli jossain. Voi vittu. Marimekon lakanat tai joku se, niinku tiiäksä mitä näitä Alvar Aallon joku arkkitehtuuri juttu. Niinku, joo ei todellakaan ole mitään semmoista. Ja viimeinen kysymys, toisiksi viimeinen kysymys. Mikä seuraavasta ei ole Friday the 13th 4 ohjaajan Joseph Chiton ohjaama elokuva? 1. Rosemary's Killer. 2. Red Scorpion. 3. Missing in Action 2. 4. Blood Rage. Mikä ei ole Joseph Chiton ohjaama elokuva? 1. Rosemary's Killer. 2. Red Scorpion. 3. Missing in Action 2. 4. Blood Rage. Veli-Pekka Rauta. En minä tiedä. Niin. Ja oikea vastaus on. Se on semmoinen elokuva kuin Missing Action 2. Joseph Chito ohjasi 1. Mutta teknisesti ottaen toi Missing in Action 1 on 2, mutta 12% kuitenkin tiesi tämän. Ja Rosemary's Killer, niin sehän on toiselta nimeltään The Prowler. Lisäksi Blood Rage on semmoinen elokuva, mitä mä itse asiassa se on Never Pick Up Stranger. Se on toisella nimellään se. Joo, Missing in Action 1 Joseph Chito ohjasi. Ja viimeinen kysymys. Kuka näytteli Jasonia elokuvassa Friday the 13th Part 4 The Final Chapter? 1. Ted White. 2. Steve Dash. 3. Richard Brooker. 4. Kane Hodder. Tästä äijästä puhuttiin tänä iltana, että onko se Ted White, Steve Dash, 3. Richard Brooker vai Kane Hodder? Ja pian alkaa visa olen ohi sitten, eli 0 sekuntia aikaa. Ja oikea vastaus on stuntmies nimeltä Ted White. Se oli just se äijä, mikä meni sanoon tolle Joseph Chitolle, että hei, mikä vittu tää meininki on, että tää muija meinaa jäätyä täällä. 71% vastasi oikein tämän. No niin, katsotaan nyt sitten, kuka sai eniten vastauksia. Jos joku veti 10/10, niin se on kyllä niin kuin, tiiäksä, todellinen megasuoritus. Ja oikein vastainen kesken, niin sitten otetaan deathmatchit tässä.
Mutta jos on yksi oikea vastaus. Niko heitti 2 euroa. Kiitos kisasta, arvon hyvin laadittuja visoja. Otetaan viskiä sitten. Ja hei, meidän pelin voittaja SadX. Nyt on mulla niin pieni ruutu tässä. Voi saakeli, mä en saa selvää tosta. SadX! 8 oikeaa vastausta. Ja seuraava on Timeksi 7 oikeaa vastausta. Tutipuntti, Mikko Heinonen, Juoni Heikkilä, Chamde, Ville Väliaho, Excalibur, The Loldead, Volvo Tommi, Oisku, Dream Evil, Janne, Dream Evilin asti. Aika paljon oli 7 oikeinta, mutta SadX, se on 8 oikeaa vastausta, joten eiköhän me oteta SadXille sitten pistetä pinnat kotiin. Mahtava suoritus. Mä tiedän, että tää on vaikea kisa. Mä tiedän sen, mutta se on kuitenkin monivalinta, joten pullallakin pärjää. En tiedä, oliko SadX pullaa vai oliko tietotaitoa. Mutta pointti on siinä, että mä lähetän sulle jonkun Vilmi-paketin. Kiinnostaako sua noin Jasonit vai kiinnostaako sua joku ihan randomi setti siitä sitten? Kirjoitetaan arpajaisvoittajiin. Eli otetaan tähän Jason. SadX Visa. SadX Visa. Äärimmäisen. No hyvä, että siellä ihmiset on tykännyt kuitenkin. Meni paremmin kuin odotti. No niin. Ei mitään, mulla alkaa ohjelma olla lopussa. Tuliko siellä SubTV:llä vai Pulp Fiction vai mistä se tuli Pulp Fiction? Mulla alkaa periaatteessa, niin kun, mulla ei ole enää mitään ohjelmistoa tässä. Otetaan vielä supersäkkijäsenten arvonta. No okei, kyllä me otetaan superchattajien arvonta vielä. Siellä on kuitenkin 58 €, niin jos haluat vielä osallistua niin superchatti-arvontaan, niin lähetä superchattia. Mutta sitä ennen, jos vilkaistaan vähän Pulp Fictionia tossa, niin. Missähän kohtaa se menee siellä televisiossa pyörimään? Joo, eli viralliset ohjelmanumerot tosiaan on Supersäkki jäsenten arvonta ja sitten Superchatti-arvonta vielä. Mitä mä en osaa edes käyttää? Miten mä saan television näkyviin tästä? Mä en juuri ikinä kattele telkkaria. Siis oikeastaan ainoat kerrat, kun mä kattelen televisiolähetyksiä on se, että jos on joku yhteiskatso. Mä painan vaan tätä numeroa, niin kai se menee. No ei se mene. Live TV, no niin. 4 tulee uhrilampaat. Yes, Inspektori P on mukana. Otetaan huikkaviski. Huikkaviski Inspektori P:lle. SubTVltä tulee Pulp Fiction. Tämän läntisen valtiin. Mä ajattelin, että mulla on tosi hyvä kuva tässä, mutta tämähän on tosi rakeinen paskakuva. Siis mä käytän nyt web-kameraa, mä en käytä sitä videokameraa tällä hetkellä. Mutta joo. Siellä pyörii Pulp Fictioni, Supi TV.
Jate Sakari, hei, 6 euroa ja Excalibur 5 euroa, arpojen ääni Friday the 13th part 7. Yes, Excalibur antaa äänen uudelle haastajalle kyllä. Okei, 5 euroa, Friday the 13th part 7, New Blood. Kiitos. Mukavaa, että siellä tuli uusi ääni niin. Seitsemän, The New Blood. Heitetään tää vitonen tuohon. The New Blood. Sanoisin nyt kun suu tottuu, niin toinen arvio äipän viskis. Okei. Selvä. Hyvää settiä kohti Raatteen tieltä. Haluaako Niko pistää vielä Jason Leavesille tämän vitosen ja Dream Evil, haluaako Dream Evil haastaa tai äänestää jotain, tiedätkö, niin kuin Jason elokuvaa? Otetaan tästä nyt toinen suumaistiainen sitten, niin vähän viskiä sitten, bourbonia Amerikan tapaan. Hei, nyt mä jotenkin haistan paljon paremmin. Kenties bourboni on verissä nyt, niin. Joo, hyvä. Juuri oikea tämmönen väkevä, mutta kuitenkin tämmönen lämmin haju. Ei haju, vaan tuoksu. Täytyy kyllä sanoa nyt ennen kuin vielä maistetaan tota viskiä, niin mä näytän vielä tätä kuvaa teille. Siis tää on täyskuvaruutu. Mä en edes niinku tiennyt, että vieläkin näytetään, tiedätkö, niinku täyskuvalla. Olkoonkin niin, että se on siis se on 16:9 kuva, mutta tää on ihan väärällä kuvasuhteella. Ja siis sillä on väliä nimenomaan Pulp Fiction tapaisessa elokuvassa kyllä. Ja Sädex, hei, lähetätkö osoitteen vai onko vielä tallessa? Hei, Sädex, mä en muista. Lähetä mielellään se, mä en voi tietää sitä. Ja periaatteessa lakikin vaatii, että mä en saa pitää niin kuin osoitekirjaa niin kuin, tiedätkö, katsojien niin kuin, yhteystiedoista. Siinä on joku tietty aika, onko se 3 kuukautta, mitä saisi niin kuin, säilyttää sitä lain mukaan, mutta niin kuin, lähetä trashvideofinland@gmail.com. Äänestän Ponterosa. Siinä on kyllä jännittäviä tilanteita koko leffa tämän. Ja sehän tapahtuu myös kesäleirillä kyllä Ponterosa. Se on ihan validi äänestys kyllä. Mutta kiitos SadX, kiitos. Ja hei, Ghost Doggy sanoi vielä 1 lippu ja part 6 Jason Lives. Eli 19 € on sitten part 6 Jason Lives. Juha Heikkinen ihmettelee, että osaa 7 ei ole aiemmin äänestetty. Se on hyvä jatko-osa. Jason kohtaa vertaisen. Siinä on hyviä juttuja, mutta siis se on vaan jotenkin, ainakin mulle se jättää, kylmäksi kyllä toi Jason 7, koska se on niin pahasti leikattu, siis MPAAn toimesta. Ja hei, heitetään toi Nikon vitonen, niin Jason 6:lle sitten Jason Lives. Eihän mä sitä vielä pistä, en mä pistä. 24 Jason Lives, no niin. Toivottavasti se on nyt oikein. Tapukissa katselee leffat kännykän näytöt. Oh. Hei muuten, huomasitteko, että toi Kill Billi nyt tulee se Whole Bloody Affair, eli molemmat elokuvat samassa 4 tunnin 25 minuutin versiossa, niin sehän tulee oikein suomeksi tekstityttänä nyt elokuvateattereihin. Ja se oli mun mielestä 1. päivä maaliskuuta ainakin täällä Niagarassa. Se on digiprintti, joo kyllä, mutta 70 millinen printtihän pyörii siellä Gloriassa.
Ja siis, okei, mulla on varmaan joku säätö tässä, tiedätkö, niin kuin, tältä televisiokanavat näyttää tällainen, niin kuin, jotenkin tällainen 60 freimiä sekunnissa. Tää näyttää just tältä taas, niin kuin just tämmönen olympialaiskuvaus, tiedätkö, tämmönen nopea. Tää ei näytä yhtään filmimäiseltä tää kuva. Kolmonen oli 3D-teatterissa aikana, on se ollut kyllä eri kokemus kuin nyt. Mä en kyllä ole ihan samaa mieltä tosta, koska niin kun, tää, siis se Real 3D, mikä meillä nykyään on se normaali 3D, niin sitähän ei ollut vielä keksitty silloin. Ei ollut mitään sellaista tekniikkaa, mikä pystyi näyttämään 3D niin kuin sellainen väreissä, vaan se piti katsoa niillä punaviherlaseissa. Kyllä se varmasti tulee toi Kill Bill, niin se tulee 4K kyllä, mutta niin, mä en ole varma, mä en tiedä tuleeko se Suomessa. Suomenkielisen teksteillä. Joo, siis tää Blu-ray, tai siis tää 3D, Real 3D, niin se on vasta niin kuin tullut 2010, silloin kun Avatar tuli. Ja se matka maailman keskipisteeseen. Kyllä mulla varmaan joku True Motion on päällä, mutta siis sitä mä just tarkoitin, että siis se ei ole todellakaan päällä silloin, kun mä katson oikeita leffoja, mutta niin kun, mä en juuri ollenkaan katso televisio. Ja mä en oikein, siis okei, mun täytyy katsoa säädöksistä, missä se vaihdetaan pois. Tää näyttää karmelta. Tabukissa sanotaan, että en ole katsonut televisiota 20 vuoteen. Joo, en mäkään yleensä kato. Niin kuin mä sanon, yleensä kun mä katson telkkaria, niin se on just niin näitä yhteiskatseluita sitten. Joo. Hyvä. Endball. Mennään sitten supersäkkien äänestykseen täältä niin. Eli supersäkki-jäsenet. Otetaan vielä sitten superchattejen arvonta sen jälkeen. Mutta tehdään tällä kertaa näin päin sitten. Ja otas nyt. Saakeli, muistinko mä, siis vittu, tää oli just tämmönen asiakas, mitä mun piti tehdä, en mä muistanut tehdä sitten, ottaa nämä uusimmat supersäkkijäsenet täältä. Mä nyt copy-pastaan sen tosta ja pistän sen tonne ikkunaan, niin kuin jälleen kerran mä unohdin tehdä tämän. Joo, se on reilusti, tieksää, niin kuin takanapäin toi supersäkkijäsenet sitten. Nyt odottakaa vähän. Mä pistän tähän, että 13.2. Ja sitten kopsataan noin. No. Nyt on aidot supersäkkijäsenet siellä niin otetaan tosta toi. Mä en tiedä minkä takia toi kameran kuva on toi toinen, mutta mistä tää kuva tulee? Jaa, se oli toi, niin joo toi, noniin. Mutta onko paikalla nyt supersäkkin jäseneitä ja annetaan tästä big up ja kiitoksia sieltä sitten seuraavalle super chatti jäsenille, super säkki jäsenille, anteeksi. Elikkä onko paikalla?
Simpuli heittää ääni yhteiskatsolla, tää on vaan, ei ollut mun aihe. Okei, ei vaina voi kaikkia miellyttää kyllä. Mutta onko paikalla The Wayne? Ossin Los Angeles, Harri Jokinen, California Jani, Inspektori P, Samuan Tre, Janne S, CB Fin, Niko 75, Zamde, Korode, Mies Velatasta, Te Sampola, Timo M, Markus Känsäkangas, Marko Noma, Juhani Mäki Ainonen, Dream Evil, Mikko Heinonen, Marko 71, Konero, Jakke Rautio, Savikko, Niko K, Juuso Paakko, Te Kaippaaja kerran 2, Einari Keskiaho, Team Ketun Leipä, Henkmeister, Baritonisti Kökkö, Antti Kökkö, Freakasot 85, Dunket, Ylipälti, Nappiojalle, Epis 313 ja Oisku, onko paikalla kyllä? Yes, you are Niko 75. Mutta ei näitä tarvitse sen enempää pistää sinne, koska mä pistän suoraan nämä nimet sinne sitten. Elikkä, missäs mun arvontaruut on tuolla? Niin tossa, joo. Siinä on Supersäkkin jäsenet nyt sitä. Lisätään tänne vielä kaikki nimet, että voidaan sanoa, että ollaan täytetty arpajaisehto. The Wayne, Ossin Los Angeles, Harri Jokinen, Kaliforniani, Korode, IN, Niko 75. No niin. Ja sieltä se lähtee Jason arvonta numero 1. Tietovisan jälkeen. Kuka voittaa? Valmis. Ja sieltä se lähtee Jason arvonta. Nyt otetaan Jasonin bourbon viskiä, saatana. Kuka voittaa? Kuka voittaa tällä kertaa? Kukaan ei jäänyt kyllä kotiin possua naimaan. Ei, se on seuraa Terminaattorin turboteurastusta. Ai saatana. Sieltä äijää tippuu. Se on satana väkivaltaista veripeliä. Ai, sieltä äijää tippuu niin saatanasti. Vain yksi voi voittaa. Kuka se on? Siellä on vielä Oisku, Epis 33, Janne S, Epis, Janne S ja Oisku. Kuka niistä voittaa? Kuka voi voittaa? Onko se Janne S? Miten se Janne S on niin sakelin kova? Oiskukin on yleensä tässä, mutta mä en tiedä miksi, että kumpi tässä nyt sitten tänä iltana voittaa. Janne S näyttää menevän kyllä ykkösenä ja Janne S oli vielä paketti tekemättä tässä, mutta nyt se näyttää sitten kyllä se on Janne S. Janne S. Supersäkki ja on vielä paketti lähettämättä. Onneksi en lähettänyt vieläkään sitä pari viikkoa sitten voitettua pakettia, koska nyt Janne S. saa tuplana sitten systeemi. Mä en tiedä, puuttuukohan Janne S.ltä noita Jason-filmejä, mitä tuossa näyttelin aikaisemmin Blu-rayna. Niin. Mutta pistetään tänne voittajiin ylös sitten Janne S. Supersäkki. Ja sitten vielä illan viimeinen huipennus sitten, eli Supersäkki-lähettäjät, eli ne, jotka on lähettänyt Supersäkki-viestejä, Superchat-viestejä tarkoitan tietysti. Miten nämä? Olisi pitänyt valita joku ihan eri nimet tälle Supersäkki-jäsenyydelle kyllä. Onnea Janne S. Niko heittää, otetaan sille, kyllä me otetaan sille. Ja hei, Nikolle tuli jälleen kerran lisää arpajaislippuja. Niko on kyllä niin kuin suvereeni arpajaislippu kingi varmaan tänä iltana jälleen kerran. Ja heitetään sitten myös 2 € Friday the 13 Jason Livesille sitten. Mä oletan näitä Niko haluaa sillekin ään. Nyt vielä jos haluaa heittää arpajais superchattia, niin superchattia, niin vielä on mahdollista. Joo. Onkohan Janne S paikalla? On Janne S vielä paikalla.
Joo. No, mutta eiköhän me aloita. Eiköhän me aleta tästä niinku pikkuhiljaa siirtymään supersäkki-arvonnan puolelle sitten. Elikkä ootas. Arpajaiset. Joo. Siinä on nyt kaikki superchattaajat. Ja se oli seuraava kisa sitten tulossa. Siellä pyörii joku Pulp Fiction mainoksen. Mä sammutan televisio, että se ei häiritse nyt sen enempää sitten. Joo, no niin. Hei, te LOLDead just became a member. Eli hei, jos liittyy jäseneksi, niin myös sillä saa arpajaislipukkeen. Tervetuloa te LOLDead. Ja hei, muuten otetaan sitä viskiä vielä. Ja lisätään te LOLDead sitten myös yksi arpajaislipuke siitä sitten. Silläkin pääsee vielä mitä? Isäntähän juo viski. No hei, come on. Kyllähän mä tässä voi juoda viskiä. Ei mulla mikään kiire ole, tiedätkö, lähtee arpajaisiin. Eikö siinä mitään. Well, I don't mind that shit, man. Otetaan sitten vähän viskiä. Tai no, bourbonia. Eikö se on se ero, että toi skottilainen tehdään vehnästä ja sitten toi bourboni tehdään, eikö se ole maissista tehdä? Lisätään te LOLDead ja sitten toi Niko vielä lisätään listaan. Odotellaan Kyllähän mä tässä voi höpistä. Ei siinä mitään. Ei kukaan odota mua yhtään missään, yhtään mihinkään. Perjantai-ilta ja kaikkea. Ja huomenna tosiaan sitten niin ollaan menossa sinne Petteri 1 ja Petteri 2 näytökseen, mikä on tuolla Cinemadromessa sitten Niagarassa. Niin. Eli huomenna ei sinänsä ole lähetystä sitten. Mutta huomenna kyllä tulee jäsenvideo. Oisku muuten saa 3 arpajaislippua, koska se on supersäkki jäsenviesti. Hyvä, että käytit sen. Ja kysymys kuuluu, että koska Vilho näki ekana ensimmäisen Friday the 13th elokuva? Kyllä, se kuule taisi olla varmaan Ossin kämpillä, eli ei Ossin Los Angeles vaan meidän kaveri Ossilla. Se voisi joskus pyytää vieraaksi. Ossi on hirveä hippi nykyään, tiedätkö, että se on kyllä niin eksentrinen sälli. En voi väittää, että tuntisin niin kauhean hyvin enää, mutta niin kun, varmaan jos mielenkiintoisia muistelmia kyllä tulisi, niin sen kämpillä niin sillä oli semmoinen kreikkalainen kasetti, Friday the 13th ykkösestä. Se oli täysin leikkaamaton kasetti. Se oli varmasti ensimmäinen kosketus, kun mä näin Jason-elokuva. Ja jos nyt kysyt, että mitä mä tykkäsin siitä, niin mulla ei oikein mielikuvaa siitä ekasta katselukerrasta kyllä. Rauli voisi kyllä kutsua, tiedätkö, vieraaksi kyllä ihan taatusti. Harmi, kun me asutaan eri kaupungissa. Jos me asuttaisiin samassa kaupungissa, niin varmaan useamminkin tehtäisiin kyllä vierailuja toistemme ohjelmiin kyllä, mutta se on aina vähän hankalaa, tiedätkö.
Muksuna eka Jasonin Part 6 velipojan Suhjuselta VHS-kopiolta painajaisia. Se voi kyllä muuten olla sekin, että se ei ollut varmaan se ykkönen. Saatto myös olla, koska Ossilla oli mun mielestä se ykkönen ja kutonen. Ei mitään muuta. Ja sitä kutosta tuli katsottua kyllä varmasti enemmän kuin ensimmäistä. Ai meinaako tulla... Ei, mun tietääkseni Rauli ei ole tulossa Cinemadromeen. En mä ainakaan, ei se ainakaan ole mitään sanonut, että olisi tulossa. Juodaan viskiä. Bourbonia. Ai. Tulee paha tämmönen närästysefekti tästä bourbonista kyllä. Joo. Mutta eiköhän nyt ala oleen sen arpajaisen aika oikeasti vihdoinkin. Ei vittu, tää pyörii tää live-lähetys tällä jälkitoistona mulla, niin tässä näkyy just tää kohtaus, missä mä näytin persettä. Niko heittää 2 euroa. Raulilla on omat jutut ja sulla on omat. Seuraan sinua. Kiitos Niko. Yeah. Niin. Hei, muuten, oisku kun sanoo. Voisiko se sittenkin olla toi Filmineltiltä näytetty toi Friday the 13th 7 ja 8? Olisikohan ollut Matchillä nauhoitettu? Niin oli Filminetin. Matchilla oli vissiin nauhoitettuna se molemmat. Sakeli, kun mä en nyt tarkkaan muista, että mikä niistä olisi ollut. Mutta se oli kyllä kova juttu silloin, kun Filminetiltä oikeasti oli tullut nämä 2. Mitä siis Suomessa ei ollut niin kuin... Nämähän ei varsinaisesti ollut Suomessa kiellettyjä nämä Friday the 13th 7 ja 8. Niitä vaan ei ollut ikinä yritetty edes tuoda Suomeen. Ja heitetään nyt vielä Nikolle vielä 1 arpajaislippu tuosta 2. ja sit se varmaan on 96, 98. No. Odotetaan vielä vähän aikaa. Höpötellään vielä vähän aikaa. Ei kun 98. Noniin, nythän te tuli tossa. Juha Heikkinen sanota, Rakkautta ja anarkia festeillä 90-luvun alussa tuli nähtyä Petter Tomorrow 1 ja 2 isolta kankalta. Siltä istumalta meikästä tuli honkkarileffojen fani. Enkä syytä kyllä yhtä. Mä muistan kans silloin, kun mä en ollut nähnyt ikinä yhtäkään John Woo-elokuvaa. Ja siis Hong Kong-elokuvat rajoittu mulla justiin niin kuin Jackie Chan-elokuviin. Niin Ossilla sitten, jälleen kerran Ossilla, niin tuli katsottua, se oli jostain kreikkalaiselta kaselta kopsattu versio Peter Tomorrow 2. Ja mä olin sitä, ei jumalauta, että siis vittu, että on verinen elokuva, tiedätkö. Jumalauta, tässä meinaa äijää kaatuu kuin ratteen tiellä ja se oli niinku aivan mahtavaa kyllä. Mutta siis mäkin siltä kopsasin leffoja paljon ja se oli siinä mielessä huono, kun siis siinä oli jo valmiiksi niin huono kuva siinä Petteri 2, niin sitä ei oikein pystynyt kuvaamaan. Niin, se oli niinku plussaa, että jos pystyy sanoa, että kyllä siinä värit on vielä osittain tallessa, tiedätkö, se ei koko ajan ole mustavalkoinen. Niin se oli vielä semmoinen kelpuutettu versio kyllä. Ketä vastaan Jasonin pitäisi ottaa VS-matsia tyyliin Freddy versus Jason? No eiköhän se ole sitten Freddy vastaan Michael Myers. Aika no-braineri. Missä Ossi on en mä tiedä, siis mun mielestä asuu jossain maatilalla jossain Jyväskylässä päin tai jotain semmoista. Hard Boiled on kyllä ihan ilmiömäinen elokuva. Se on mun mielestä, se on mun toi
Ihan John Woo ykkösvaihtoehto kyllä. Joo. Sitten kun tää lasi on tyhjä, niin sit mennään arvontaan sitten. Joku norjalainen NRK oli millä näin ekan kerran 3. Ja siksi on jäänyt voimakkaammiksi muistijään. NRK, mitä tarkoittaa NRK? Ja se on jotenkin mun mielestä tosi häpeellistä se, että Suomessa ei julkaistu VHS-aikaan yhtäkään Friday the 13th elokuvaa. Ei yhtäkään. Siis vittu mitä paskaa niinku. Mä tiedän, että ne on Ruotsissa ne on kaikki tosi paljon leikattuja, mutta Suomessa niitä ei edes yritetty edes leikata. Että niitä ei pystynyt, niinku, ne oli jotenkin liian jänniä suomalaisille. Siis meillä on hirveä niinku, mun mielestä tämmönen niinku, populaarikulttuurinen aukko suomalaisessa kollektiivisessa tietoudessa siitä, että niinku, ei ollut Jason Voorhees-elokuvia nähtävillä, paitsi vasta sitten, kun oli toi Filminetti näytti ne sieltä Filminet-kanavalta kyllä. Sieltä se tuli, Niko, otetaan sun äitille, joka on aivan mahtava. Mä oon ihan samaa mieltä. Otetaan vaan ja pistetään ne pyörii vielä niin seistain mamma matkustaa. Moikka, täällä ollaan meidän kotikadulla ja tänään on annettu kylmä ilmavaroitus. Oli 11 astetta pakkasta. No sehän ei meitä estänyt, mutta kun me tultiin tänne kadulle, niin täällä oli tosi kylmä. Elikkä tämmöstä tässä on tänään lauantaina. Oho, taisi mennä liikaa. Pari liikaa, mutta ei se mitään. Joo. Mutta se on kyllä jännä, tiedätkö, että meillä nähtiin kuitenkin Freddy Kruegerit kaikki, Halloweenit osittain, no okei, Texas Chainsaw Massacrea meillä ei niitäkään näytetty ollenkaan. Mutta niin jos joku väittää, että Texas Chainsaw Massacre ja Friday the 13th on jotenkin niin yhtä raakoja, niin ei kyllä mun mielestä. Siis, jos mietitään Texas 1, 2 ja 3, okei, kyllä meillä nähtiin Texas 4, mutta niin kuin, se oli sitten jo 90-luku ja silloinhan niin kuin, vedetään, että Jasoni on lyönyt jo hanskat tiskiin, että jos Jasoni olisi tullut niin kuin, sanotaan 95 vuonna olisi tullut vaikka Friday the 13th, tai sanotaan, että Jason X olisi tullut vaikka 95 vuonna, niin mä veikkaan, että se olisi ehkä tullut videolla jo. Okei, on pakko mennä kuselle. Ai vittu, kuselle taas, ai. Kuselle taas. 3. kertaa kuselle vaan. Uudestaan. 3. kertaa kuselle taas. Ei paskalle yrjälle, ei runkkaamaankaan. Aina vaan uudestaan. Kuselle taas. Kuselle taas. Mä olen kusella vaan. Uudestaan. Mä olen kusella taas. Kusella taas. Mä olen kusella taas. Se oli feikki. Mutta ei oo kohta taas. Pesen käset taas. Rauli väitti, etten pese käsiäkään. Rauli ei pese käsiään. Rauli ei pese käsiäkään. Rauli ei pese. Rauli ei pese. Hän ei pese kikkeliä. Hän ei pese käsiäkään. Rauli ei pese käsiä eikä kikkeliäkään. Rauli ei pese mitään, eikä kikkeliäkään. Rauli ei pese. Rauli ei pese käsiäkään, eikä kikkeliäkään. Rauli ei pese kikkeliäkään. Rauli ei pese kikkeliäkään.
Joo. No niin, nyt sitten se arvonta. Nyt ei enää mitään viivytystä enää tässä. Ei mitään niinku tahanomaista pitkitystä. Ei vaan nyt mennään the real deal. The real deal. Siellä nyt on kaikkien superchattajien nimet, myös uudet, mitä ei ole äskeisessä listassa, mutta nyt ne on siellä. Ja sieltä sitten pelataan se motherfucking game, man. Motherfucking game. Joo. Siellä on kaikki pelot, supersäkki jäsenet on, siellä on miehet rivissä, siellä on miehet tosiaan niin kuin valmiina tappamaan ja tuhoamaan ja teurastamaan. Ja sieltä se lähtee, villan viimeinen arvonta, supersäkki jäsentenä, ei kun superchattajien arvonta, sieltä tulee arvonta, äijät, satana, se on rivissä ja se konepistoli laulaa pauhaa, satana, se on raatteen tiellä, niin satana monen vipinä, sitä ei kukaan voi tietää, että kuka tässä pelissä voittaa, sitä ei kukaan voi ikinä tietää, kuka tässä pelissä voittaa, kerkeekö juomaan tämän viskilasin tyhjäksi tässä arpajaisen aikaa, en usko, kun... En usko, siellä äijää tipahtelee, saatana, Nikola hirveä panostus, kyllä se varmasti on pakko olla Niko, kyllä se on varmasti pakko voittaa Niko tässä, siellä Dream Evil tipahti, ihmemies tipahti, siellä Freakazoid tipahtu, perkele, Niko 75 vastaan JK, Niko 75 vastaan JK, siellä kaksi miestä enää taistelee, satana, Nikola satanasti äijää, JKille on vaan yksi, mutta nyt se satana, otetaan miestä mitta, siellä JK vetää vitun kovaa settiä, mutta Niko tulee kyllä takaa, älä satana jää, Niko tulee makavaa perkele. Sieltä tulee JK, tulee takaa JK, mutta kumpi tässä voittaa JK:llä muuten? Onko muuten JK tulossa oman Peter Tomorrow 2? Onko JK voitti? JK voitti ja mun mielestä JK:lle on vielä antamatta arpajaispalkinto. JK, perkele. Huhhuh. Kaikki oli listalla. Oli listalla. Vai oliko listalla kaikki? Kattokaa, kelakkaa taaksepäin. Oliko mun listalla kaikki? On siellä, kyllä siellä on kaikki. On siellä, se on siellä alhaalla. Se näkyy tuossa alhaalla, kyllä. Katsokaa vaikka, se on täällä, kyllä. No niin, onnea JK. Ja hei, JK, onko JK tulossa huomenna Petteri 1 ja Petteri 2? Mä en tiedä, mulla on JK:lle antamatta jo edellinen arpajaispalkinto siinä sitten. En tiedä, onko JK enää paikalla. Mutta onneksi JK on tuttu sälli kyllä. Ei siinä mitään. Mutta hei, tämmöisiä oli tällä kertaa. Onko mitään enää kysyttävää, keskustelun aiheita? Moikka, täällä ollaan meidän kotikadulla. Enää... Ja tänään on ei, mulla on vielä mulla on vähän vielä bourbonia tässä. Kyllä mulla tässä rupatteluaikaa on. Ajattelin seuraavaksi. Hei, sen mä voisin näyttää teille. No niin, let's check it out. Mä näytän teille tämän. Elikkä Suomen ensimmäinen 4K Ultra HD suomalaisesta elokuvasta. Hain ihan uunituoreltaan tänään Levykauppa X. Mä kyllä kuvaan videon tästä vielä sitten. Elikkä virallisestihan tää julkaistaan maanantaina. Mutta siinä se olisi nyt. Elikkä Sisu 2. Ja takakansi on suomen kielellä. Aidolla suomen kielellä. Ja siellä lukee tosiaan toi Sisu 2. Oma kosto kullan kallis. Enkö hommannut Steelbook? Onko tässä Steelbook? No en hommannut. Mä hommasin suomenkielisen sliparin tästä. Eiköhän jatketa keskustelua, sanoo sieltä Pauli Meriläinen, näytä kikkeli. No en mä kyllä kikkeliä viitti näyttää kyllä. Niin siis mistä Steelbookista nyt puhutaan? Ei ainakaan Suomessa kyllä tullut Steelbookia tosta mun mielestä. Mutta hei, mä teen vielä videon tosta sitten kunnolla. Nimittäin
Mulla oli muitakin, mitä tuli tänään hankittua kyllä tossa. Joo, siis varmaan joku ulkomainen, ehkä joku Sony Pictures voi sen pistää Jenkeissä, mutta siis mä nyt tarkoitin näitä Suomi-julkaisuja tästä. Siis tämä on juurikin se Suomi-versio Sisu 2. Yes. Suomi-julkaisun tulee Steelbookin. Meinaatko, että se on niinku suomalainen Steelbook? Se lukee Sisu 2 ja se on suomen kielellä. Okei, mä en ole kuullut tämmöisestä julkaista, mutta okei, aina voi oppia jotain uutta. Koska semmonen tulee? Mäpäs menen kattoon tuota. Okei, levykauppa X. Onko niitä Sisu 2? Onko niillä Steelbookia tulossa? Aha, okei, on. Okei. On tulossa. Hyvä on. I rest assured. Mitä ei voi ladata turvallisesti? What do you mean? Tämän mielestä tämä on jotenkin epäluotettava paikka ladata tiedosta. No niin. Nimetään nyt uudestaan. Otetaan tää nyt pois, tää CR Download. Otetaan tää JPEGin nime. No niin. En mä usko, että tää nyt mikään, tiedätkö piraattisivu. Tän näköinen on Steelbook. Mutta ei tossa lue Sisu 2. Se on Road to Revenge. Mut mikä siis on Vilho Yo Whisky? Yo Vilho Whisky! Hei. Onks tää kuvanlaatu muuten ihan hyvä? Vaikka siis mä sanon, että tää näyttää rakeiselle nytten tää kuva, koska se on webbikämeri. Jostain syystä toi mun videokameran se HDMI USB ei toimi tässä, tai se toimii jotenkin silloin kun sitä huvittaa tässä läppärissä. Ja hei, mulla on tosiaan uudet kuvausvalot tossa, niin no joo, mä sanon, että mä teen niistä erikseen vielä videoa sitten, niin en mä niitä nyt jaksa esitellä sitten. Joo. Otetaan tästä nyt vielä vähän bourbonia. Ja siis mun mielestä, okei, toi äskeinen, mä oon vähän samaa mieltä, että mikä idea tuossa äskeisessä kannessa on, niinku, tiedätkö, että niinku, what? Siis tää on mun mielestä se oikea kansi. Mikä tässä on niinku, se seisoo konepistoolit kanssa, toi lentokoneita ja panssarivaunuita on pinottu sen alla. Niinku, okei, hei. Mä tajuan, että niin jos joku on graafisen alan asiantuntija, haluaa olla nokkela, pitää heittää vähän omaa juttua siihen. Mutta niin kuin, I don't like it.
pitäisikö mun vilkaista vähän sitä Pulp Fictionia? Onhan siellä vielä kuitenkin 98 ihmistä katselee. Kyllä se selvästi huomaa, että on ihan eri lailla katsojia tällainen perjantai-iltana kuin lauantai-iltana. Ja mä oon ihan varma, että osa katsojista ei vaan tiennyt tätä, että tää on live-lähetys on nyt tällä perjantaina. Näyttää muuten sillä, että toi streamingiinkin tullut toi Road to Revenge. Mulla on nimittäin justin tää telkkari, tää LG, niin tässä on toi tämmönen älyikkuna on tässä, tää niin kuin tässä, kun se aukeaa. Niin siellä näyttäisi olevan toi Road to Revenge nyt katsottavissa. Tää on ihan just tullut tähän. Se oli hyvä muuten meidän äitä silloin ja hänen aviomiehensä. Nämä nyt ei ole mitään ehkä tietokoneasiantuntijoita tai elektroniikan asiantuntijoita, niin kuin se on käsittämätön puhelu taas, että hei, miten niillä oli uusi telkkari, tämmönen älytelkkari, miten tämän saa sillä että se aukeaa niin kuin sillä ilman tätä valikkoa? Mä otan, what the fuck you talking about? Niin kuin, mistä vitusta sä puhut? Ja siis niin kuin, mä oon ehkä varmaan normaalia herkempi tämmöiselle kielenkäytölle. Siis silloin kun mä vittu töissä joudun päivittäin niin kuin diilaan tämmöisten kanssa, kun joku kysyy jotain outoa asiaa, tiedätkö? Okei, mulla ei tietoa, mitä sä edes tarkoitat, että lähdetään nyt oikein niin kuin, tiedätkö, pilkkomaan tämä niin kuin palasiksi. Mitä sä tarkoitat tällä? Okei, mä menen käymään sitten äiteen tyköllä tällä ja sitten okei, näytän nyt mitä vittua sä tarkoitat. Okei. Noniin, se pistää telkkarin päälle ja se aukeaa just tähän tämmöiseen älyvalikkoon, mikä tässäkin on nyt auki. Joo. Okei. No se saa tuo valikosta, sen saa sieltä asetuksesta pois, että avaa Smart Hub. Niin ota se vaan pois se asetus sieltä. Okei. Noniin, mä vaihdan sen. Mutta mua ei tää nyt sinänsä haittaa tää Smart Hub, niin mä joko katon tästä joko nettiselainta tai sitten, no te tiedätte mitä sivua ehkä nettiselaimella voidaan katsoa. Tai sit mä katon YouTubea tai sit mä katon leffoa, niin se voi tästä valita ihan helposti. Harvemmin televisio kyllä. Oletko koskaan harkinnut vitriinikaapin ostamista kokeilemaan Valio 1? Joo, itse asiassa kyllä on. Vitriinikaapissa on vaan se ongelma, että ne vie aika helvetisti tilaa kyllä. Äidit on joskus niin on kyllä. Ja, siis, ja eikä se mitään, ei se mua haittaa, tiedätkö, että kyllä mä voin mielellään mennä auttaa. Ja siis ei ole kerran eikä kaksi, kun on ollut silleen, että okei, mä tiedän, joo mä ostan uuden puhelimen. Jaha. Jaha. Uusi puhelin hankittu. Ja se ei mene ikinä, se uuden puhelimen käyttöönotto, se ei ikinä mene oikein. Aina jotain ongelmia. Itse asiassa oli tosi haastava ongelma mullekin viime kerralla, kun tuli se uusi puhelin noille. Ne oli jotenkin onnistunut ryskään se sillä lailla, että se niin kuin virtuaalinen näppäimistö oli pois päällä. Mä otan, what the fuck? Tätä ei pysty mitenkään niin kuin käyttämään, paitsi niin kuin hipasemalla sitä niin kuin siihen valikkoon. No, mä valittiin sieltä, että okei, vittu, mä en tiedä miten tää pistetään. Palauta tehdasasetukset. Se palautui siitä sitten. Okei, nyt sulla on näppäimistö käytössä. Nyt tää on vähän helpompi käyttää. Mitäs täällä tapellaan? Heittää Niko 5 euroa. Ei täällä mitään tapella. Mutta juodaan täällä kyllä. Täällä kyllä juodaan. Joo, siis missä se bourboni nyt otetaan lisää, kaadetaan vähän lisää. Niin, mun piti se Pulp Fictioni pistää tähän.
Onkohan mä joku sakeli ADHD? Musta tuntuu, että mä oon tosi keskittynyt aina ilman, kun kamera on päällä, mutta kun kamera on päällä, niin musta tuntuu, että tai no okei, on vähän viskiä päässä myös. Musta tulee hirveän tämmönen ADHD-ihminen. Mä en todellakaan, ne jotka tuntee mut niin kuin in real life, niin varmaankaan ei sanoisi, että mä olisin ADHD-ihminen ollenkaan, mutta kaikki niin kuin nykyään, kaikki on jotain satana. Joku HD sitä, HD tätä, niin kuin tekee. Okei, mä oon 4K kyllä varmaan. Onko Pulp Tampereen teatterissa paljon? Ai että siis niin kuin, meinaatko sä niin siitä, että onko Pulp Fictionia täällä niin kuin elokuva-arkistolla? En mä muista, että olisi ikinä ollut. Ei kyllä varmaan ole ikinä ollut. Siis mä oon nähnyt tän elokuvissa silloin, kun se oli tuolla siis tuolla Kinolassa Hervannassa. Ja siis se oli silloin niin kuin ihan ensi illan aikaa. Mut nyt kun sä sanoit, en mä muista, että olisi ikinä ollut elokuva-arkistolla. Tarantino on yliarvostettu ohjaaja, sanoo joo. Ei kyllä mun mielestä. Mun mielestä niin kuin Tarantino on kyllä ihan oikein arvostettu ohjaaja. Mun mielestä tämä mies ei ole tehnyt kuin yhden huonon elokuvan. Ja se on Death Proof. Eikä sekään mun mielestä niin huonoa. Kaikki sen filmit on mun mielestä jollain tavalla kiinnostavia ja niin kuin, tiedätkö, esimerkiksi, Reservoir Dogs, mestariteos. Pulp Fiction, mestariteos. No Jackie Brown, mä en tiedä, siis Jackie Brown on semmonen, mistä monet tykkää ja sanoo, että se on paras. Mä en oo samaa mieltä, niin kuin, ja Rauli aina sitä jankkaa, että joo, Jackie Browni on kyllä, siis me voidaan Raulin kanssa mennä vaikka kumiteturnaukseen tästä kyllä, että niin kuin, ei ole. Siis mun mielestä Jackie Brown on vähiten tarantinomainen Tarantino-elokuva. Mä en sano, hei, tää ei oo paskan puhe. Mä en sano, että se on huono elokuva, en todellakaan. Se on hyvä, erittäin hyvä elokuva. Se on todellakin, se on siellä melkein mestariteos skaalassa. Mutta sitä mä väitän, että se on vähiten tarantinomaisin elokuva kyllä. Pulp Fiction on meemi-elokuva, eli Tarantino huonoisi. Okei. Tabukissa. Nyt sun täytyy perustella tää juttu. Mikä on meemi-elokuva ja miten se on selvästi huonoin elokuva? Django, siinä on puutteita kyllä, mutta se on silti aika hyvä. Kill Bill on epätasainen. Se on aika... Ei vittu, mulla on ollut koko ajan toi auki. Voit olla siitä vakuuttuneita, että nyt tulee kyllä copyright-häläri ja niin vittu korkojen kerran. Ei vittu. Nyt hei, nauttikaa näistä chateista nimittäin. Mä todennäköisesti tuun leikkaan kokonaan tämän loppuosan tästä pois. Mutta voihan se tietysti olla. Ei vittu. Tulee pitkää sylkeä. Tulee pitkää sylkeä. Onneksi mulla on vesi. Mitä mä olin sanomassa?
Niin, voihan se tietysti olla, että tämä kuva on kuitenkin alakulmasta kuvattu, se on väärällä kuvasuhteella, niin saattaa ottaa YouTuben järjestelmä ei tunnista sitä. Tiedätkö muuten mikä elokuva tää on tässä? Tää mitä ne kattoo tässä. Se on Jack Starrettin ohjaama Losers. Onko Hands of Steel Suomi-kansalla minkään arvoinen? Siis niin kuin DVD vai? Ei, niitä on tehty miljoona kappaletta, ei ole. Mutta Hands of Steel Suomi VHS, se on arvokas, se on harvinainen kyllä. Mä voin hakea sitä. Ii vittu. On mulla tuossa salmiakkikossuakin. Ei kun fisua kanssa. Noniin. Ai saakeli, bourboni onkin tiukkaa ainetta kyllä. Losers VHS, mikä sen, se on häviäjät toi Euroopan Vision kanssa. Mä voin sen hakea, jos te haluatte. Niin kyllä ei se mikään yleinen kasetti ole kyllä. Joo, oli kyllä hyvää bourbonia. Kyllä se on Amerikan bourboni, mikä Vilholle maistuu hyvälle. Kultakello on hukassa nyt, Bruce Willis lähtee hakemaan tätä. Ai paljon bourbonissa on prosentteja. No mitä nyt, viskissä yleensä on prosentteja. Wait a second. Oho, 45. Tää on niinku astetta tiukempaa. 45, herre good. Tää on astetta tiukempaa tavaraa, kyllä tää. Kyllä se äitee tietää, että pojalle tarvii olla kunnon tavaraa. Häviäjät. Oi saatana 45%. Oi saakeli. Joo, täältä löytyy suomalainen häviäjät VHS. Tämmönen. Hyvä filmi. Verinen elokuva. Se oli toi elokuva, mikä siis Pulp Fiction se pyörii tuo, kun Bruce Willis kattelee telkkaria aamulla. Toivomus paskasaaviin Volvo Tommilta. Fantastic for First Steps. Hirveetä kun. Mä uskon tän kyllä. En ole nähnyt, mutta joo. Paskasaavissa on tulossa kyllä hyviä filmejä. Twilight Saga. Ja sitten kuvasin just vähän aikaa sitten ton... Joku muu siinä oli välissä kanssa. Mikäs mä kuvasin? Mutta joo. On tulossa lisää kyllä Scheissendalia kyllä.
Joo. Hieno kasetti. Joo, se on hieno ja harvinainen toi Häviäjät-kasetti kyllä. All the fucking things you forget my fucking watch. On the fucking kangaroo. Night table on the fucking kangaroo. Komia tuoli. No, tää on ihan hyvä tuoli. Tää on tosi mukava tuoli, mutta sitten alkaa vähän hajoon. Tää jalastin ei toimi kunnolla. Tää jalkarahi. Ja myöskin te huomaatte, että mun pään takana tässä on tämmönen tämmönen tummentuma, niin se johtuu ihan siitä, että mun pää on siinä niin usein, niin hiuksista on varmaan tarttunut siihen tommoista niinku ajan patinaa kyllä. Trust me, mä oon koittanut vaikka millä saada sitä irti. Ei lähe. Mikä olisi hyvä semmonen, millä kankaita putsataan? Puhdistusaine. Mä oon mäntysuopaa koittanut ja sit se oli semmonen siis se on tekstiilien puhdistusaine. Ei auta mitään. Ei, siis mä en oo puhunut kuin yhdestä Twilightista. Twilight Saga on mulla puhumatta vielä. Olisiko toinen arvio äiteen viskistä näin ajan kuluttua? Tarkoitat varmaankin Niko kolmatta arviointia. Kyllä voidaan tehdä. Se onnistuu juurikin nyt. Todella sanotaan näin väkevä, mutta lempeä tuoksu. Suorastaan huumaava. Väkevyys tuntuu jo. Sä voit sen maistaa jo tässä. Nyt operoin tätä kieleni päällä. Kyllä. Tää on hyvin jyrkkä, erittäin niin kuin uniikki, temperamenttinen maku kyllä. Ja se tuntuu tässä kurkussa ja myös vatsan pohjassa 45 volttia. Sen kyllä huomaa, tää on vahvaa juomaa. Onko tää hyvää? No, en mä tätä virvokejuomaksi juoisi, mutta onko tää hyvää alkoholijuomaa? Kyllä tää on hyvä. Ja hyvää väkiviinaa kyllä. Ai mitä? Sama superchattina Niko heittää. Okei, otetaan nyt vielä kerran. Mä kyllä tykkään tästä kohtauksesta Travoltan paskalla ja se ampuu sen Onko toi Utsi vai onko se Jatimatikki toi, millä se ampuu? Onko tää Utsi vai Jatimatik? Täyteläinen, armoton, kuten Bruce Willis. Minä olen Travolta, viski on Bruce Willis, ja se oli siinä. Täyskaato. Utsi. En osaa sanoa kyllä löytyykö tätä alkosta. Vai olisiko se Mac 10? Okei. Rauli varmasti tietää sitä. Rauli on semmonen aseäijä, kyllä se tietää sitä. Paljon mania sanoo, että äänenvaimenpiti, onko ne vaan leffajuttuja? Näin mä oon ymmärtänyt, että äänenvaimennin
vaimen, juurikaan ei, sillä ei ole mitään väliä, tiedätkö? Että se voi olla just sen verran väliä, että se on jossain kiväärissä, tiedätkö? Se ei paljasta sun sijaintia. Niin kuin, mutta siis silti, että jos sä oot niin kuin liikkeellä, jossain niin kuin talossa, niin silti se on, niin kuin, se on vaan vähän erilainen se ääni. Niin kuin. Ja myöskin, että se vaikuttaa siihen aseen tarkkuuteen myös, se äänenvaimen. Se muuttaa sitä, niin kuin sitä luodin lentorataa vähäsen. Just näin, mitä Tommy Lee Cooper sanoi, se laskee aseen ääntä vähän, 100 desibel. Se on silti todella äänekäs. Ja siis niin kun, niitä ei varmaan yleensä kauheasti edes käytetä. Ei ole vielä keksitty niin hyvää äänenvaimin, niin että sitä käytettäisiin. Tai siis toisin sanoen, sen hyödyt ei ole kauhean isot. Ja hei, täällä, jotka myöhemmin tulivat nyt chattiin, niin täällä nyt pyörii SubTVltä Pulp Fiction-elokuva. Ja nyt juurikin Marcellus Wallace tulee tohon niin kuin auton eteen ja se ajaa sen päälle siitä sitten. Mä vähän luulen, pahoin pelkää, että mä joudun leikkaamaan tämän koko loppuosan tästä pois, koska mulla unohtui tää Pulp Fiction pyöriin tähän pitkäksi aikaa. Motherfucker! Motherfucker! Nyt itse asiassa tulee mun mielestä elokuvan paras kohtaus. Nyt kun tuli mainoksia. Tää on ihan loistava. Ja vitu hyviä ei tullutkaan mainoksia. Mutta sitten kun tää Marcellus Wallace ja sitten toi Butch, niin ne on siellä... se näytteli, joka vähän aikaa sitten just kuoli, niin se Under Siege 2 äijä. Mikä sen nimi nyt olikaan, niin kun ne on siellä Jedin siellä SM-luolassa. Tää on ihan niinku, tää on just parasta settiä. I'll be damned. Paras elokuva koskaan. Siis mun mielestä Pulp Fiction ihan 10/10, 5/5, ihan koska tahansa. Mä oon aina tykännyt tästä, tai ei koskaan ollut sillä, että taas menettänyt tehojaan missään vaiheessa. Tää on semmonen niin kuin elokuva, minkä mä jaksan katsella uudestaan ja uudestaan kyllä, formaatista toiseen. Tässä muuten on hieno tää, mä oon aina tykännyt tässä syvä tarkka kuva, mikä tässä on. Se on lyhyt, mutta ytimekäs. Voinko auttaa? Turpakiin. Ja mä tykkään siitä, että tää on joku... Mä en tiedä mikä tää on. Tää on joku redneck-junttien joku pawn shop, missä harrastetaan SM-raiskauksia. Ja tiesittekö muuten sitä, että Pulp Fictionia on yhdestä kohtaa leikattu MPAA:n toimesta. Se Tarantino ei ole sanonut, että mikä se kohtaus on, mutta se mitä mä oon ymmärtänyt, niin se liittyy tähän, missä se lyö samurai-miekalla. Get off the nigger and raise your hands. Joo, en todellakaan, ei siis, ei, hei. Pulppi on ihan vitu hyvä. Se oli jotakuinkin niin, että Tarantino sanoi, että hän joutui leikkaamaan yhden kohtauksen Pulp Fictionista MPA:n takia. Ja hän ei paljasta sitä, mutta se on huhuttu justiin se, että se on tuossa miekkakohtauksessa. Ai vittu, nyt tulee hyviä mainoksia. Ui, ihan parasta. True Romance on kyllä, siis täytyy sanoa, että True Romance on ihan 10/10. Ja nyt jos rönsytään myös tuohon Tony Scottiin, niin Last Boy Scout, viimeinen partiopoika, on mun mielestä 10/10. Aivan täyttää loistavaa. Sano uudestaan, siis sano mitä uudestaan. Last Boy Scout on vitu hyvä, Pulp Fiction on vitu hyvä, True Romance on vitu hyvä.
se kastroi sen raiska. Siis siihen liittyy joku juttu, mitä siellä raiskausluolassa tapahtuu. Siinä se, mikä MPAA sensuroi. Ja samuraimiekka liittyy siihen. On kyllä vitu hyviä molemmat. Ai siis molemmat mikä? Tarkoittaa se Reservoir Dogs vai Reservoir Dogs ja Pulp Fiction? Ja siis mä ymmärrän kyllä, jos joku sanoo kritiikkiä, että joo, Tarantino on just tämmönen, tiiäksä, wannabe-elokuvafriikkien juttuja. Siis se johtuu varmaan siitä, että se on niin suosittu ollut. Mutta hei, mä oon eri mieltä siinä mielessä, koska niin kun mun mielestä Tarantino on oikeasti äärimmäisen hyvä elokuvan tekijä. Aina ollut, aina tulee oleen kyllä. Mä sanoin tämän aikaisemmin, mä toistan sen nyt. Jokainen Tarantinon elokuva, vaikkei ne olisi ehkä täydellisiä tai mestariteoksia, ne on silti mielenkiintoisia elokuvia. Ja tähän äärimmäisen harva elokuvan tekijä pystyy tähän samaan suoritukseen. Mua ei kiinnosta, mitä sä ajattelet Tarantinosta näin, mutta sun on varmasti ollut samaa mieltä siitä, että nämä on jotenkin uniikkeja nämä elokuvat. Kaikki omin takeisia. Ja on muitakin hyviä, vähän vastaavia elokuvan tekijöitä. Puhutaan vaikkapa justiin tää Boogie Nights äijä, tää Paul Andersoni. Niin Paul Thomas Andersoni. Niin okei, sen elokuvat on aika samanlaisia. Boogie Nights on vitu hyvä, mä tykkään siitä. There Will Be Blood on vitun hyvä, mä tykkään siitä. Mutta niin kun, jos mietitään, niin kaikki nämä elokuvat on tosi montaasin omaista tarinan kerrontaa kyllä. De Palma on myös, niin kuin Niko sanoi, De Palma on myös oman tiensä kulkija. Niin kuin, sitäkin voi sanoa, että okei, nämä on tosi Hitchcockimaisia elokuvia. Niin onkin, mutta mun mielestä siinä on aina silti semmoinen De Palma touch. Mietitään Scarfacea, mietitään Body Doublea, mietitään vaikkapa Carrie, mietitään Furya, mietitään Untouchablessa. Niin ne on kaikki vähän niin kuin samantyylisiä, mutta kuitenkin niissä on omanlaisensa De Palma touch kyllä. Videospace on kyllä hyvä. Mie tykkään, sanoo Ville Väliä. Ai. Melkein yhtä hyvä kuin Quentin Tarantino ja Paul Thomas Anderson. Mutta oikeasti nimekkää toinen niin siis nykyaikainen elokuva. Okei, mä sanon toisen niin legendaarisen ohjaajan, niin Stanley Kubrick. Mä oon aina puhunut Stanley Kubrickista, että vittu se on niin, vittu se on vielä enemmän omaa luokkaansa kuin Tarantino, niin kuin, siis se on vielä enemmän niin kuin omintakeinen ohjaaja kyllä. Ja, että niin kuin, ainahan tää on tämmönen klisee, että kun puhutaan, että joo, filmifriikki äijät, kun ne kokoontuu, ne puhuu Tarantinosta ja Stanley Kubrickista, mutta ei syyttä, ei todellakaan syyttä. Vittu täällä tulee kyllä mainoksia, voi saatana. Mainokset pyöri. Robert Eggers. No okei, Nosferatu tuli ihan hyvä. Mä en ole ikinä nähnyt yhtäkään Jorgos Lanthimos elokuvaa. Mä sen myönnän kyllä. En ole nähnyt. Denis Villeneuve, erinomainen ohjaaja. Dune ei ole kauhean hyvä, mutta esimerkiksi mikä se Signals oli toi? Se on mun mielestä yksi parhaimmista science fiction elokuvista, mitä on tehty 2000-luvulla kyllä. Sanon, mikä se oli se? Vittu, mikä? Contact Signals.
Mikä se elokuva nyt on? Perkele. Mä unohdan sen nyt. Mua kyllä jännittää eniten tää, että mä taas jätin tän GIMP-kuvan tähän näkyville, niin tästä tulee niin miljoona kilometriä copyright violationia, että huhhuh. Mutta toisaalta jos ei tuu, niin tää voi olla semmonen, että voidaan useamminkin näyttää kyllä televisiolähetystä. Siis ei oikeasti ikinä tiedä ennen kuin testaa. Katohan nyt mies Lanthimuksen leffa jossain kohtaa. Kyllä mä joskus kato, mutta siis mä en ole nähnyt edes Killing of Sacred Deer. Mua harmittaa se, että se ei ota moottorisahaa. Se olisi ollut vielä parempi tässä. Se olisi ottanut samurai-miekan asemesta, se olisi ottanut moottorisahan tuolta. Se on hyvä. Niin kuin, Minkä toi oli? Mä olisin ehkä... Kyllä mä aloitan toi varmaan samurai-miekka olisi kyllä, jos on terävä, niin kaikkein tehokkain kyllä tässä kohtaa. Koska niin moottorisaha pitäisi ääntä tarpeettoman paljon kyllä.